Mutta aion sukellusvene sota ja mä otan tässä semmoisen pitkän linjan. Mä oon jättänyt tekniikan vähän, että mä käyn läpi vaan semmoisia tekniikan yleisiä trendejä. Sellaisia erityisiä tiettyjä, että ase XXXYZ oli tämmöinen. Ne ei ole kiinnostavia. On paljon tärkeämpää miettiä, että miten ne nivoutuu meidän ja niiden ja meidän välillä. Eli siinä tulee tällaista niin kuin dualismia, missä toinen puoli vastaa aina tiettyä uhkaa. Ja sukellusvene on sillä jänskä aihe, että mä en ole löytänyt yhtään sodan jälkeen kirjoitettua sukellusvene-taktiikan opasta. Eli ne on niin kuin 40-luvun ihan puolesta välistä ne, jotka on julkaistu, eli se on sitä toisen maailmansodan aikaista. Ja nyt alkaa olemaan kylmästä sodasta, alkaa tulee rehellisiä tutkimuksia ja rehellisiä kommentteja. Mutta se, että siitä päästään vielä oikeaan analyysiin, niin se on aika pitkä matka ja pitkä juoksu. Mutta me mennään tosiaan nyt sinne sukellusveneen jännittävään ja aina niin seksikkääseen maailmaan. Muistaen tietysti sen, että tämä on vaan sitä aika yleistä tasoa. En ole sukellusvenemies ammatiltani, mutta tässä on vähän mitä mulle on kertynyt. Ja jos joku haluaa lukea sukellusveneen asioista hommia, niin on kolme kirjaa kirjoitettu, mitä voisi lähteä lukemaan. Toi Hennessy ja Jinxin kirja, toi Silent Deep, on Britannian sukellusvene aselajihistoria sodan jälkeen. Se ei ole virallinen historia, mutta se on tehty niin kuin laivasto epävirallisen, virallisen epävirallisen avun kanssa. Eli se on lähimpänä, mitä löytyy virallista historiaa, ja se on hyvin kirjoitettu. Siinä on myös jänniä tietoja, niin kuin, että Jan Mauenin ympärillä on esimerkiksi sukellusveneen pesimäalueita, koska siellä on, niin kuin, se on turvallinen äänen kannalta siellä niin kuin, piileksiä. Kumminkin puoli tietää nämä asiat. Ja Hennessy on hyvä kirjoittaja. Tuo Danny Danzigerin Sub on taas semmoinen, että se kertoo vähän sitä sukellusveneen elämän realiteetteja. Eli musta oli mahtava juttu se, että ne lähti sotaan, niin oli vuoden reissu, niin 90% miehistä oli tullut avioero. Et ne oli lähtenyt partioon ja sitten se oli muuttunut sotareissuksi ja sitten oli niinku, hei kulti, tuu vähän myöhässä. Ja toinen, mikä tuossa Danzigerin kirjassa on hyvä, että ne ei varsinaisesti kerro mitä ne tekee. Mutta ne kertoo siinä, mistä ne on tullut sinne laivaan. Siis saatte tästä NPC-persoonallisuuksia 30 kappaletta, millä te miehitätte sukellusveneen. Se on tuon Danzigerin kirjan paras puoli. Sitten saa hyvät syyt, miksi ne on sukellusveneessä. Sieltä saa niinku mielettömiä juttuja sitten, niinku, miksi kaverit on siellä. Toi Preblen kirja, toi Secrets of Conqueror on vähän vanhempi. Mutta se on hyvä, koska se kertoo tämmöisen HMS Conquerorista, joka on tuollainen 70-luvun alussa käyttöön tullut ydinsukellusvene. Ja ne harrasti muun muassa kaikkea hauskaa, niin kuin meni Severomorski ja Murmanski edustalle sitten niin odottelemaan, että venäläiset tulee tekemään sotaharjoituksia. Ja sitten hiipi sinne laivasto-osaston keskelle, niin kuin tekee radiokuutiedustelua ja kuvaamaan niitä venäläisiä. Sitten ne toimitti muun muassa noita kommandoja niin kuin tuonne tuolloin Falklandeina aikana. Niillä oli mukana niin kuin tällaisiakin kuljetuksia ja sitten siinä oli vielä näitä. Sitten ne upotti tuon Belgranon, tuon argentinaisen aluksen risteilijä. Niin tässä on teillä seikkailu. Korjaan kampanjan, sukellusvene sotakampanja, ne löytyy tuosta Stuart Preblen kirjasta. Jos haluatte katsoa kylmää sotaa, niin se on siinä. Eli teillä on niin kuin GM-opas, NPC-opas ja kampanja-opas on näissä kolme kirjaa. Sukellusveneistä on kirjoitettu myös muita kirjoja. Ja kukas kirjoitti ja aja äänet ajas syvällä? Se on amerikkalainen sukellusvenekapteeni, sen kirjoitti. Se kirjoitti yhden kirjan, joka sijoittui 50-luvulla tuonne kylmään sotaan. Ne meni siinä napajäälle alle sukeltelemaan. Se oli kirjoitettu suunnilleen samaan aikaan kuin tämä Nautilus oli. Se on myös semmoinen, se on mahtava kuvaamaan, niin kuin minkälainen on se kapteeni ja miehistön suhde.
Kuka se kirjoittaja oli? Kaivaa se mulle esiin. Run Silent, Run Deep. Joo, me voidaan nää jättää väliin, nää elokuvat. Joo, Beach oli se nimi. Niin se on hyvä, se on hyvä se kylmän sodan sukellusfilmin kerran. Se on tavallaan jatkoa niille sen toinen maailmasta kirjoille. Mutta muistakaa, että se on 50-luvun asenteet, että ne on vähän raffimmattu nykyään. Koska ne oli kaikki sodan täynnä miehiä. No niin, nyt kun ollaan roolipeliosuus alta päästä pois, niin mennään sitten tälle puolelle. Eli kaikkihan alkoi sukeltamisesta se, että sukellusvenehän ei ole sukellusvene, vaan se on laiva, joka saattaa pystyä sukeltamaan. Ja ideana oli se, että sukellusvene liikkuu merellä ja sä tähystät sieltä kiikareilla. Ja se liikkuu koko ajan sillä alueella, mistä me etsitään niin kuin sitä laivoja. Kun se maali havaitaan, niin sukellusvene lähestyy joko pinnalla ja ampuu siihen torpedon tai sitten mahdollisesti ampuu tykillä. Muistakaa se, että ensimmäisen maailmansodan aikana suurimmassa osassa niitä kauppalaivoja ihan iso aseistusta, että se oli ihan helppoa. Tai sitten mentiin pinnan alle väijyyn, jos se tuli lähelle ja sitten niin kuin mentiin sopivaan kohtaan ja sitten kun se tuli päin, niin ammuttiin piilosta sitten fisu. Ja siihen kun tuli torpedo, niin se sitten pudotti sen. Jos haluatte saada sellaisen okay, esimerkkitapauksen tällaisesta väijyssä pinnan alla tapahtuvasta lähestymisestä, niin mä suositan tutustuun tuohon lusitaan ja upotukseen, koska siinä tapahtui just niin kuin oikein oppikirjamainen sukellusveneen hyökkäys, missä niin kuin ammutaan väijystä matkustajalaiva pohjaa niin, että hienosti meni. Ja perusajatus on se, että sukellusvene ei oikeasti sukella muuten kuin hätätilanteessa. Ja se johtuu siitä syystä, että sukellusvene käyttää akkuja liikkuessaan pinnan alla. Ja koska akkuteknologia ekan maailmansodan aikana on mitä on, se on äärimmäisen vaarallista hommaa, koska ne akut loppuu hyvin äkkiä. Ja ne akuthan ladataan diiseleillä. Eli se ajaa pinnalla diiseleillä ja samaan aikaan lataa akkuja. Ja sitten kun mennään pinnan alle, niin ne diiselithän pitää sammuttaa, koska diiselit tarvitsee happea. Niitä ei voi käyttää silloin, kun me ollaan sukeltaessa. Ja tällöin käytetään niitä akkuja, mutta se akkuteknologian ollessa niin surkee, niin niitä sukeltamisia ja pinnan alla liikkumista tehtiin aika vähän. No, sitten kun rupesi kauppalaivat uppoamaan, niin tehtiin semmoinen fiksu veto, että keksittiin semmoinen konsepti kuin saattue. Saattue tarkoittaa sitä, että meillä on nämä kauppalaivat, joita on semmoinen vaihteleva määrä. Toisen maailmansodan aikana saattuessa olla ehkä jopa 50 alustakin. Ne tyypillisesti kulkee jonoina. Ja sitten niiden ympärillä liikkuu vaihteleva määrä saattoaluksia. Saattoalusten määrä oli toisen maailmansodan aikaisella laskukaavalla joka viides tai joka neljäs. Jos mentiin Pohjois-Atlantilla ja sitten ei niin uhatulla alueella saattoi olla 1/8, 1/6, 1/8, 1/10. Ja tämä fregatti tai hävittäjä riippuen vähän alustyypistä, niin ne kulkee siellä sen ympärillä. Aina mennään eteen, vähän kuunnellaan ja katsotaan ja ne kiertää sitä. Ne on niin kuin tavallaan lammaskoiria, joka pitää sen saattoalukset kasassa. Ja tämä pakottaa tuon sukellusveneen sukeltaa melko kaukaa, koska niillä hävittäjillä on tykit. Ja vaikka hävittäjä on ihan pelle alus, jos vastassa on oikea sotalaiva, niin kuin sanotaan risteilijä, kevyt risteilijä, raskas risteilijä tai taistelulaiva, niin sukellusveneellä on yksi heikko tykki ja sitten fisut, niin silloin hävittäjä on erittäin ylivoimainen ja sukellusvene pelkää hävittäjiä tämän vuoksi. Ja sitten hävittäjä on myös erittäin nopea, mikä tarkoittaa sitä, että jos se sukellusvene havaitaan, niin hävittäjä ja mahdollisesti muut hävittäjät on paikalla pian. Eli sä menet äkkiä veden alle, tai yhtäkkiä sä huomaat olevassa tulitaistelussa 2-3 verratta valtavan paljon sua vahvemman hävittäjän kanssa. Ja tällöin sukellusvene vastaa tähän näin, että mennään pinnan alle. Jos joku teistä haluaa tietää toisen maailmansodan aikaista hävittäjän ja toisaalta sukellusveneen välistä kaksintaistelua, niin vanhat voittokirjat, jotka on kirjoittanut tämmöinen mies kuin J.E. McDonnell, niitä kannattaa tutustua. McDonnell oli upseeri sodan aikana, ja se, millä se kuvaa hävittäjän ja sukellusveneen vahvuuksia ja heikkouksia, on täysin totta. Totta kai
sankarit upottaa koko Saksan laivaston niin kirjojen aikana, mutta never mind small details. Mutta ne asiat, missä ne havaittiin niin kummankin puolen hyvät ja huonot puolet, on täysin realistisia. Ja sukellusvene, kun menee pinnan alle, niin se on tosi hidas. Ja tällöin hidaskin saattuu, että pääsee pakoon, koska silloin kun se sukellusvene on siellä pinnan alla, se voi mennä sitä yhtenäistä nopeutta, koska silloin tämä hävittäjä sen kuulee. Ja tyypillisesti sukellusvene vaan menee syvälle ja sitten sen jälkeen hävittäjä menee pinnan päälle ja sitten se rupeaa siellä kiertelemään ja kuuntelee, yrittää löytää sitä sukellusvenettä ja pudottaa sinne sitten syvyyspommeja. Ja siellä ollaan tunteja ja jos on kaksi hävittäjää, niin voidaan olla päiviä pinnan. Siinä aikana saattue on mennyt pako. Muistakaa, saattuen tavoite on toimittaa sotatarvikkeet perille. Hävittäjien ja saattajien tehtäjä ei ole tuhota sukellusveneen. Se, että sukellusvene on pinnan alla ja siellä on jännäkakka housuissa, kun alkaa niin kuin ympärillä räjähtelemään, niin se on itse asiassa voitto saattuen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sukellusveneellä on hankala homma, koska ne hävittäjät on ympärillä. Sen vastauksessa meidän täytyy sitten minimoida hävittäjien etu. Ja ensimmäisessä maailmansodassa, kun oli keksitty tämä saattuetaktiikka, niin se oli oikeasti aika hyvä tapa. Ja sitä käytettiin toisessakin maailmansodassa. Mentiin samalla tekniikoilla eteenpäin. Ja totta kai ne veneet oli paljon paremmat, koska teknologia kehittyi. Ja silloin oli semmoinen oikein valtameri sukellusvene, jolla pystyttiin jo suhmuroimaan niin kuin Atlantin yli, niin kuin Yhdysvaltojen rannikolle asti. Ja sitten Karibialle. Mutta sotalaivoihin tuli tutkat, mutta ne ei ollut kovin hyviä toisen maailmansodan alussa. Eli sade esimerkiksi häiritsi tutkaa ihan hillittömästi, oli täysin mahdollista ja sitä ei voinut käyttää niin kuin tulenjohtoon. Eli se oli ennakkovaroitusjärjestelmä, joka kertoi, että hei, tuolla saattoi välkkeessä olla jotain, käydäänpä katsomassa. Ja sieltä tuli tosi paljon vääriä havaintoja, koska sukellusvene on hyvin pieni tutkamaali. Ja silloin tuli tällainen rutiini, jossa sukellusvene liikkuu päivällä, kunnes se näkee kohteen ja hyökkää sitten sukeltaen sen aluksen kimppuun päivällä, koska tähystys tai tutka ei havaittaisi, jos tehdään kyliksi kaukaa. Ja yöllä ajetaan sitten koko ajan pinnalla, koska tietysti eihän ollut yönäkölaitteita. Ja oli vaan hämärä kiikarit. Eli toisin sanoen semmoiset hillittömän vahvat kiikarit, joilla pyrittiin katsomaan ja sitten rukoilta tähtiä, että jos oli pimeätä, niin oli erittäin vaikeaa havaita sukellusvenettä ja tai laivoja. Mutta sukellusveneellähän on tietysti se etu, että laivoista lähtee koko ajan noita höyrymöitä lähtee, sieltä menee niin kuin on kipinää ja muuta. Ja sitten jos käy säkä, niin pystyy vielä näkemään se kyntää merta, niin se tähän näkyy myös vaahtopäin. Eli sukellusvene on aina siinä vahvoin. Ja yöhyökkäykset tehtiin, tuli rutiiniksi toisen maailmansodan kuluessa. Onko kukaan nähnyt semmoisen televisiosarjan tai lukenut semmoisen kirjan kuin Sukellusvene? Buchnerin kirja. Siitä on tehty semmoinen televisiosarja kuin Das Boot, joka sitten myöhemmin lyhennettiin semmoiseksi elokuvaksi, nimeltä Das Boot. Sinähän te näette, että ne liikkuu koko ajan pinnassa. Se johtuu siitä, että sukellusvene tähystää nettiin niitä maaleja, eli ne menee alueelle, missä saattoiden oletetaan liikkuvan, ja ne kulkee siellä. Jos on päivä, niin ne lähtee seuraamaan saattuetta niin kuin pinnassa niin pitkälle kuin uskaltaa, ja sitten ne sukeltaa. Ja hyökkäys tehdään niin kuin päivällä tehdään niin kuin periskoopilla ja yöllä ne tekee sen pinnassa. Se on taas laatuesimerkki niin kuin oikeista taktiikoista. No, tämä tekniikka sitten, mistä puhutaan toisen maailmansodan paikan aikana, on semmoinen kuin susilauma. Se tarkoittaa tällaista lähestymistapaa, että ennakkotietoa. Eli joukko sukellusveneitä kootaan, että me tiedetään, missä saattue liikkuu. Me määrätään sukellusveneet isolta alueelta liikkumaan sinne. Das Bootista näette, että ne saa viestin, jos ne määrätään menemään tietylle alueelle. Sitten kun on sillä alueella, niin idea on se, että jos mahdollista, niin sovittuna yönä hyökätään yhtä aikaa. Koska yhtäaikaista hyökkäystä ei voi tapahtua, koska sukellusveneet ei voi keskenään oikein kommunikoida. Sukellusveneet, kun sä koskaan tiedä, koska ne on pinnan alla ja pinnan päällä, niin radioviestit ei mene perille. Ja sit, jos sä jatkuvasti lähetät radioviestejä, niin kyllä jossain vaiheessa hävittäjien oma
kuuntelujärjestelmä nappaa sen ja sitten ollaan lirissä. Silloin tehdään itse asiassa niin, että ne sukellusveneet vaan hyökkää sen yön aikana enemmän tai vähemmän itsenäisesti. Ja ne, jotka ei ehdi täksi yöksi, ne hyökkää ensi yönä tai sitten seuraavana yönä. Riippuen kuinka te tuutte toiminta-alueelle ja kuinka kaukaa te tuutte. Ja tämä perustuu siihen ajatukseen, että me pidetään ne hävittäjät kiireisiin. Koska jos ajatellaan, että jokainen sukellusvene, joka on mennyt pinnan alle, sit on 1-2 hävittäjää. Ja sulla on 50 saattoalusta, niin siinä on korkeintaan 10 hävittäjää, todennäköisesti vähemmän 8 tai 4. Niin siinä käy niin, että jos ne sitoo silloin 2-3 sukellusvenettä, me voidaan laskea, että jos meillä on 4 tai 5 sukellusvenettä, niin 1-2 sukellusvenettä saa hyökätä pinnalla ihan niin kuin haluaa. Ja susilauma perustuu nimenomaan tähän ajatukseen, että hävittäjien pitää koordinoida sitä tilannetta. Se menee jo hankalaksi. Ja tämän päälle vielä pitää muistaa, että kauppalaivathan ei todellakaan ole sotalaivoja, vaikka ne väistelee. Ne on huonoja väistämään, niin ne kapteenit ei yleensä osaa mitään. Ja sitten kun kokonainen jono kauppalaivoja sanotaan, että nyt tämä jono kääntyy vasemmalle, niin se ei onnistu niin kuin sormeen napsauttamalla ja silloin niin kuin törmäysvaara on iso. Varsinkin kun hävittäjät samaan aikaan puikkelehtii näiden kauppalaivojen jonojen läpi ja ohi, ja sukellusvenekin menee vielä sinne keskelle, niin se luo semmoisen massiivisen sekasotkun. Ja sitä paitsi silloin ihan mikä tahansa aalto näyttää sukellusveneen tuon ampumalta torpedolta. Varsinkin kun sä oot kauppalaivan kapteeni ja sua pelottaa ihan helvetistä. Se perustuu, niin kun susilauma on paljon niin kun olevinaan tehokkaampi kuin se onkin, mutta se vaan perustuu ihan puhtaasti puolustuksen kyllästämiseen. Meillä on niin monta venettä, että joku pääsee läpi. Ja kauppalaiva on kuolemanoma, kun sukellusvene pääsee yllättämään. Hävittäjäkin voi yrittää ampua torpedolla, mutta siellä on enemmän miehiä tähystämässä ja sitten se on niin paljon voimaa, että jos se havaittee torpedon, se ehtii kyllä kääntyä. Ja sitten sen jälkeen se tuleekin päälle. Ja se ei ole enää kivaa. Eli tämä susilauman logiikka on ennakkotieto. Eli meillä on agentteja, jotka kerää milloin saattue lähtee. Sitten meillä on merivalvontakoneita, jotka kulkee tuolla ilmassa ja havaittee saattuen alkaa varjostaa sitä. Ilmoittaa, missä se menee, mihin suuntaan. Ja meillä on radiotiedustelu, joka nappaa niiden saattueiden viestiä, koska vaikka saattueilla on radiohiljaisuus, niin et sä voi 50 kauppalaivaa koota yhteen ilman jonkinlaista pölinää. Kyllä se joku puhuu kuitenkin, jonkun verran. Ja kaikki nämä tiedot kootaan sitten meille tonne Pohjois-Ranskassa olevaan tukikohtaan, missä sitten niin kun käydään taistelua Atlantista ja hyökätään saattuinen kimppu. No, ja ongelma oli se, että kummallakin puolella aluksi niin kuin tietysti sonareista tuli paremmat syvyyspommit ja muut parani, mutta ne ei kauhean paljon auttanut tähän ideaan. Koska saksalaiset upotti nopeammin kauppalaivoja, kun liittoutuneet rakensi niitä, niin silloin vastaus oli panna lisää miehiä rakentaa lisää kauppalaivoja. Koska saattueiden on päästävä läpi ja silloin meillä on vain riittävästi laivoja. Se voittaa, joka rakentaa enemmän. No tämä ei tietenkään ole kestävä ratkaisu pitkässä juoksussa. Mutta sitten 43 alkoi tapahtua semmoinen tilanne, että tuli merivalvonta lentokoneisiin, saatiin tutka. Ja se tarkoitti sitä, että pinnalla liikkuva lentokone pystyttiin havaita, ja lentokone liikkuu nopeasti. Ja se pystyy käymään valtavan suuren merialueen läpi. Ja tällöin pinnalla oleva sukellusveneen kimppu voidaan hyökätä ihan yllätyksenä, koska sukellusvene siellä katsotaan kiikareilla ympärillä, ja sitten niillä saattaa olla mahdollisesti jonkinlainen tutkahälytin. Jos se hälytin hälyttää, ne menee pinnan alle, sitten mennään vähän aikaa pinnan alla. Sitten nostan taas yössä, katsotaan kuunnellaanko hälytys, ei kuunnella hälytys, voidaan jatkaa matkaa. Mutta kun oli paremmat ja paremmat tutkat, ja se ottakai sukellusveneet seurasi perässä, niin se pakottaa sen sukellusveneen liikkuun pinnalla vaan öisinä. Ensimmäinen taktiikka oli panna sukellusveneeseen mahdollisimman paljon IT-tyyppejä. Eli jos merivalvontalentokone tulee niin kuin lähelle, niin meillä on, ja sitä varten niihin sukellusveneisiin rupesi siinä sodan loppupäivässä tulemaan vain hillittömiä määriä ilmatorjunta-aseistusta, mutta ei sekään ollut ratkaisu. Ja lopulta ainoa vaihtoehto oli sitten siis se snorkkeli, joka tarkoitti, että silloin voitiin mennä periskooppisyvyydessä ottamalla ilmaa sen snorkkelin kautta diiseleille.
jolloin sä periaatteessa pystyt menemään samaa nopeutta. Toisen maailmansodan jälkeen oli tämmöinen massiivinen tapahtuma, missä saksalainen sukellusvene meni Euroopan puoleisilla vesillä snorkkelilla sukelluksia, menikö ne 40 päivää vai mitä, meni kuitenkin älyttömän päivän meren alla, ne kulki Etelä-Amerikkaan, kun ne meni pakoon niin kuin sitten miehitystä Argentiinaan. Ja ne kulki koko matkan snorkkelin avulla siellä, ja kukaan ei havainnut niitä. Että se oli täysin mahdollista. Mutta ongelma on tosiaan se, että jos et sä pysty kulkemaan pintakulussa, niin se sukellusveneen nopeus on kuitenkin suhteellisen matala, vaikka sillä olisikin se snorkkeli. Ja tilanne meni vielä vaikeammaksi sitten, kun merilentokoneetien rupesi tulemaan semmoisia kuin saattuet tukialuksia, joita sotapeleissä usein aina nauretaan, kun ne on niin hyödyttömiä. Ne on oikeasti äärimmäisen mahtavia, koska saattuet tukialuksen mukana, sen saattuella oli mukana omat lentokoneet, jotka pyöri sen saattuen yläpärillä koko ajan tekemässä sitten ilmavalvontaa. Ja jos sukellusvene joutuu todella kaukana sukeltaan, ja se on hidas, niin se saattoi saattaa purjehtia pois sieltä ja sä et pääse ollenkaan sen lähelle. Eli toisin sanoen, me voitetaan sota, koska meillä on tutkija, jotka pakottaa sukellusveneet liikkumaan niin kuin pinnalla. Sukellusvene häviää, kun se sukeltaa. Muistakaa tämä. Silloin saattoi voittaa. Mä otan yhden kysymyksen me eteenpäin. Ihan tämmöinen aloittelija kysymys. Se snorkkelin syvyys, niin kuinka syvältä se... Se on samaa luokkaa kuin tuolla periskoopilla. Ja alkuperäiset ensimmäiset snorkkelit kiinnitettiin periskooppeihin. Eli se on tyyliin kymmenkunta metriä. 5-10 metriä on se syvyys. Nykyään voi olla enemmänkin, koska se tekniikka on parantunut, mutta perusajatus on kuitenkin se, että se pitää olla, se on aivan pinnassa, jos mahdollista. No sitten toinen asia, mikä havaittiin, oli se, että sukellusvenetorjunnan todellinen salaisuus oli kuitenkin se, että keksittiin, että jos saksalaisilla oli sukellusveneen toiminnan johtokeskus, niin liittoutuneilla oli puolestaan saattuen johtokeskus. Siellä oli oma amiraali, jolla oli yhtään laivaa alle, vainona velvollisuutena oli vaan pyörittää saattueita. Ja tämä perustui siihen ideaan, että nämä radiotiedustelu, agenttitiedot ja kaikki havainnoinnit yhdistetään samaan johtokeskukseen. Kun me tiedetään, missä vihollinen liikkuu, niin saattueiden reitit ja saattoalusten määrää säädetään uhan mukaan. Me voidaan aina välillä vähän säätää, mitä reittiä me mennään. Ja näin ollen syntyy nykyaikainen sukellusvenesota. Tätä se on oikeasti. Eli kun kylmän sodan aikana olisi tullut sota, Norfolkissa Yhdysvalloissa oleva amiraali yhdessä Iso-Britannian Lontoossa olevan amiraalin kanssa olisivat niin kuin Naton noita kauppasaattueita määränneet, mikä liikkuu missäkin ja kuinka paljon. Ja sukellusvene tarvitsee tosiaan sitä radiota. Ja sen radion paikallistaminen oli kauhean tärkeää. Ja oppi, mikä me saatiin tästä, on se, että sukellusveneen sota, nyt kun puhutaan ultrasta ja sitten saadaan sellaisesta sukellusveneestä, mutta se on tätä peetä. Ultra ei ollut kauhean tärkeä. Ultran pointti oli se, että sillä saatiin ison luokan raportti, eli me tiedetään, onko me voittaa sotaa. Mutta ei sillä saa vaikuttaa siihen, se ei pysty vaikuttamaan siihen, että mitä saattue kulkee, mitä reittiä, kuinka nopeasti, koska se ultran selvittämisnopeus oli aika hidas. Sillä ei ollut taktista etua. Ennen kuin aivan sodan lopussa. Mutta jos sä tiedät, tehdäänkö me oikein asioita, se on jo valtava etu. On kiva tietää, mitä vihollisen komentaja miettii. Se on tämä valtava etu. No me päästiin sitten ratkaisun puolelle, ja nämä ratkaisut muodostaa sodan jälkeisen ajan, nämä neljä tekniikkaa. Eli ensimmäinen idea oli se, että ilman valvonta kun on vihollinen, on meidän hankittava, se sota päättyy, ja ensimmäinen idea oli se, että ajetaan periskoopin syvyydessä dieselillä ja ladataan akkuja, eli tämä on se snorkkelin käytön idea. Se oli tullut sodan aikana isoon käyttöön, ja kaikki otti sen mukaan. Sitten, jos hydrodynamiikkaa ymmärretään paremmin, niin sukellusvene voisi liikkua nopeammin pinnan alla, koska tähän asti ongelmana olisi, että ne sukellusveneet, niille tulee semmoinen ongelma, että kun sen sukellusveneen nopeus ylittää 12 solmua, se alkaa niin kuin vapiseen ja se saattaa mennä ympäri. Koska sukellusveneen sen stabiilius on kiinni tästä hydrodynamiikan täydellisestä ymmärtämisestä. Jos sitä ei ymmärrä,
on mahdollisuus rakentaa sukellusvene, joka voi tappaa itseensä ajamalla ylinopeutta. Sitten jos akkuja on iso määrä, on huomattu, että akkuja ei voi olla sukellusveneessä liikaa. Päinvastoin niitä on oltava vielä enemmän. Koska silloin, mitä kauemman aikaa me joudutaan liikkuun siellä sukellusvenepohjassa, niin se ei ole kyse siitä, että mennäkö me sinne pinnan alle turvaan, vaan saattaa tulla eteen myös tilanne, jossa me joudutaan oikeasti lähestyä pinnan alla pitkiä matkoja. Silloin on hyvä määrä, että on akkuja paljon. Ja sitten HF-taajuus, eli toisin sanoen me voidaan lähettää radiolla keskustella esikunnan kanssa, mutta jo tuolloin tuli käyttöön pursken radio, joka pystyy lähettämään sen tosi lyhyenä purskena sen viestin. Ja sen etu on se, että se on niin kuin radiokuuntelijalla vaikeaa saada semmoista tosi pieneen tilaan lähetettyä lyhyttä lähetystä. Silloin sukellusvenettä on vaikea paikallista. Ja saksalaisilla oli tämä systeemi jo vuonna 1945, mutta eihän ne saanut sitä palveluskäyttöön, koska sukellusvene, jos nämä kaikki oli, niin kävi yhden sotapartion viimeisenä päivänä suunnilleen. Se on tämä tyyppi XXI-sukellusvene. No, sota on päättynyt, onneksi meillä ei ole enää ikinä sotaa toisen maailmansodan jälkeen, kun ollaan voitettu, mutta se sukellusveneteknologia levisi kaikkiin maihin, koska sekä amerikkalaiset, venäläiset, että englantilaiset, että ranskalaiset sai kaikki oman sukellusveneensä. Mitä XXI-sukellusveneitä oli rakennettu laajasti, niin totta kai niitähän oli sitten kumpikin puoli sai. Ja sitten oli semmoinen hauska juttu, että tämä Walther, joka esimerkiksi teki sitä moottoriteknologiaa, niin sehän sanoi ihan suoraan, että hän oli ihan sama, mille maalle hän tekee töitä, kun hän vaan saa tieteellistä tutkimustyötä. Se, ne pelkäsivät, että se valuu koko ajan niin kuin toiselle puolelle. Ja sitten totta kai sitä tekniikkaa parannettiin, eli sonareista ja tutkista tuli parempia. Mutta se pelko oli tämä tyyppi XXI-sukellusvene, ja ne pelkäsivät, että Neuvostoliiton kopiot rupeaa liikkumaan. Ja amerikkalaiset rupeaa sitten hillittömästi panemaan rahaa sinne sonartekniikkaan, kun ne halusivat löytää sen sukellusveneen kauemmin. Ja anteeksi, nyt menee vähän tylsään aiheeseen, koska onko sonartekniikka kuinka auki ihmisille? Kuka ei pidä itseään sonartekniikkaan? Kuka ei tietää hyvin vähän sonartekniikkaa? Nyt. Okei, mennään sitten tätä eteenpäin. Eli 40-luvulla amerikkalaiset oli havainnut, että jos pudotatte sonarin hyvin syvälle mereen, syvemmälle kuin kilometri, niin se pystyi kuulemaan rajattoman kaukana olevan äänen, no se oli siis niin kuin tolkuttoman kaukana sen ajan mittapuolella. Idea oli alun perin löytää sukellusvene tästä pinnasta. Ja silloin havaittiin, että se passiivinen sonari, että jos on syvällä, se on kiinnostava. Toinen vaihtoehto on, että pelkkiä kuuntelulaitteita ketjuttamalla isona pinolle, jos se signaalin käsittely, eli vanha kunnon ASP-DSP-tekniikka saadaan kuntoon, niin silloin pystytään nappaamaan oleellisen paljon paremmin myös niin kuin pelkällä kuuntelulla. Nopeasti. Tarkoittaako sonar kaukoluotainta? Joo. Kaikuluotaus on suomalainen termi. Ja kehitettiin tämmöinen ASV-sukellusvenen torjunta, SUTO, tulee sanosta SUTO, sukellusvenen torjunta. Ja perustettiin ensisijaisena niin metsästäjä tappaja sukellusvene, tai ihan oikeasti se nimi SSK. Ja se idea oli se, että 50-luvun alussa huomattiin, että aktiivisen sonarin kantama oli 4-10 kilometriä. Mutta jos teillä on passiivinen sonar, joka pystyy kuuntelemaan suhteellisen syvältä ja pelkästään alueelta, niin huomattiin, että testissä 55 kilometrin päästä pystyttiin kuulemaan äänen. Jos me ajatellaan tätä eroa, se mahdollistaa, että me voidaan rakentaa sukellusvene, jossa on passiivinen sonar, ja se kuulee niin valtavan kaukaa vihollisesta ennakkotiedon. Ja silloin tehtiin tämmöinen taktiikka, että niitä pannaan riviksi kapeikkoon. Tuo GIUK on tämä Grönlanti, Islanti, UK on Iso-Britannia, eli tämä Pohjois-Atlantin alue, mistä venäläiset on pakko mennä päästäkseen Atlantille. Jos te paatte niitä sukellusveneitä riviksi, te muodostatte näkymättömän sensoriketjun, jolloin se sukellusvene lähestyy ja se tiedotetaan. Ja siihen aikaan ne lähetti sen merivalvonta lentokoneelle, koska ne merivalvontakoneet pysty nappaamaan ja pudottaa sitten sen syvyyspommilla liikkeelle, koska se käytti sitä snorkkelia, niin se pystyy havaittamaan myös tutkalla. Ja saatte varmaan ennakkotiedon, että se on tossa kohdassa se sukellusvene ja se menee tähän suuntaan tai edes vähän sitä suuntaa. Ja merivalvontakone voidaan määrätä sillä alueella, joka metsästää sitä. Ja
Ja silloin merivalvontakoneiden teho on paljon parempi, kun me tiedetään, että se on oikeasti tällä alueella. Ja esimerkki tästä on Kuuban ohjuskriisin aika. Eli silloin tehtiin niin, että tuon Newfoundlandin eteen pantiin semmoinen iso ketju tällaisia sukellusveneitä. Koska venäläisten sukellusveneen lyhyin reitti Kuubaan sekä Yhdysvaltain itärannikon isojen kaupunkien eteen menee Newfoundlandin edustan kautta. Ja ne käytti nimenomaan tätä tekniikkaa siellä. Jos menette National Security Archiveen, niin sieltä löytyy esimerkki just tästä tekniikan käytöstä. Katsotte sieltä niitä kuvia, niitä amerikkalaisten näitä tutkatiedustelun niin kuin raportteja. Siellä just ne on tehneet sen näin. Ja totta kai tämä sama tekniikka toimii myös sataman edustalla, että siellä voi kuunnella, että joku lähti. Se pitää muistaa, että jonnekin Severomorski on vähän vaikea päästä. Sinnehän ihminen, tavallinen niin kuin siviili pääse, niin se on mukavampaa panna tuonne Murmanskin edustalle joku sukellusvene sinne raportoimaan, että nyt lähti venäläinen sukellusvene liikkeelle. Mutta tämä oli vielä ihan normi meininki, mutta sitten keksittiin semmoinen asia kuin ydinteknologia. Eli atomeillahan ei ainoastaan räjäytetä asioita, ne käyttää myös niin kuin sitä energiaa. Ja silloin huomattiin, että se alusten merelläoloaika kasvaa. Ja sitten ei tarvitse tehdä öljytankkausta merelle, koska sodan aikanahan saksalaisilla oli ollut tankkeita. Sellaisia tankkaussukellusveneitä, joista pystyttiin niin kuin niitä sukellusveneitä tankkaamaan, mutta se on vaarallista ja hankalaa hommaa ja se pitää tehdä pinnassa. Elikkä silloin sä oot vaarassa joutua sen merivalvontakoneen hyökkäämäksi, koska siinä on, se on sitten hellu rei, jos se merivalvontakone hyökkää, koska kaksi sukellusvenettä on kiinni toisistaan letkuilla, niin se on niinku kuoleman oma. Ja toinen idea oli se, että sitä sukellusvenettä nostettiin, eli sonan aikana akulla se oli ollut 4 solmua, mutta snorkkelia käyttäen dieselveneellä menee sinne ehkä 8 solmuun se nousee. Sekin oli jo ihan hyvä tulos. Mutta nämä rungot rupeaa täriseen 12 solmun nopeudella, jos teillä on se putki. Eli jos teillä on esimerkiksi käytettävissä tämä snorkelputki on pystyssä tai periskooppi, niin silloin ei voi hyökätä yli 12 solmun nopeudella, koska se tärisee niin älyttömästi. Periskoopillahan on semmoinen vika, että mitä lujempaa sukellusvene kulkee meren alla, tai anteeksi, pinnan alla, niin sen enemmän se tärisee. Mitä pahemmin se periskooppi tärisee, sen vaikeampi silloin ampua. Ja se muodostaa semmoisen luonnollisen rajan, minkä yli ei voi. Tämähän on kaikille tuttu, joka on vähäkään sukellusvenesotaa seurannut. Ja nykyaikaisissa veneissä on tämä sama ongelma, eli tämä alue, tänne tulee se niin sanottu yläraja, minkä yli ei voi mennä. Eli vaikka teillä olisi kuinka nopea sukellusvene, täällä on hidaste. Se on kiintoisa havainto. Oliko tämä jollekin uutta? No, sitten tuli tämmöinen Nautilus. Ja Nautilus oli jännä sukellusvene, koska Kaikkari selittää, että tämä oli ensimmäinen hieno ydinsukellusvene. Mutta se oli oikeasti perinteinen sukellusvene. Se tekniikka oli ihan hyvä. Ja koska se käytti tätä ydinmoottoria, niin siinä ei tarvittu minkäänlaista snorkkelia. Ja sen muotoilu oli parempi, niin sille päästiin 23 solmua, se on niin kuin yli 20 solmun nopeuteen pinnan alle, joka oli aivan massiivinen nopeus silloin, siis tämä oli tuplasti se, mihin päästiin dieseleillä. Ja koska se ei tarvinnut sitä snorkkelia, niin sen ei tarvinnut mennä liikkua niin kuin siellä pinnassa. Eli sä saatoit panna sukellusvene ajan vaikka 100 metrin syvyydessä, jolloin hellu reiteillä niin kuin merivalvontakoneelle teette mitään näin. Sitten paatte kaasun pohjaan ja 20 solmua vaikka New Yorkista Lontooseen, jos huvittaa. Kukaan on mitään. Yksikään merivalvontakone ei näin, koska te menette niin syvällä pinnan alla. Ja hävittäjät sitten puolestaan vaatii massiivisen säkän nähdäkseen sen aluksen. Ja sitä paitsi hävittäjällä on hyvin vaikeaa saada kiinni, koska tuon ajan hävittäjien käytännön nopeus on 2-5 ja 3-5 solmun välillä. Eli se pitää olla ihan niin kuin päästä siihen kantaan ja ottaa se kiinni, ja se on niin kuin tolkuttoman vaikea. Vuonna 1955 oli ekat sotaharjoitukset, missä Nautilus aloitti upottamalla amerikkalaisen lentotukialuksen ja sitten sen perään kaikki sen saattajista. Tässä vaiheessa koko Yhdysvaltain laivasto meni paniikkiin, kun ne tajusivat, että tämä Nautilus on ihan älytön terroriase, koska se pystyy tuhoamaan kokonaisia laivastosasta. Me ollaan kehitetty ase, joka on yhtä tehokas kuin ydin.
Ja guess what? Kaikki maailman maat seuraa perässä. Tämä on ihan yhtä vaarallinen kuin te pudottaisitte ydinpommin lentotukialuksella. Koska se pääsee täysin sen koko ketjun läpi. Ja sitten jouduttiin paniikkiin. Mitäs me ruvetaan tekemään? Mutta siinä on semmoinen heikkous tässä nanotiluksessa. Että ydinmoottoreissa, niin, koska on ydinreaktori, niin se muodostuu reaktorista. Ja sitten siinä on olemassa tämmöinen ensiötiiri, sitä sanotaan, josta tulee kuumaa höyryä, joka menee sitten pyörittää turbiineja, josta saadaan sekä sähköä, että sitten se voi myös mennä tuon kierros vaihteiston kautta sitten sinne varhaisiin potkureihin. Ja se käyttää semmoisia, sitten kun se vesi kylmenee, se höyry, se pumpataan sitten niin kuin vetenä takaisin sinne reaktoriin. Ja se tarkoittaa sitä, että sukellusveneessä on periaatteessa aina ensiöpiirin pumput päällä. Ne voidaan kyllä sammuttaa ja käynnistää, ja siitä ei tietenkään ole salaista paljon vielä aikaa, mutta ainakin 60-luvun alussa se oli joku 15 minuuttia viiva puoli tuntia reaktorin sammutus ja käynnistäminen. Älkää kuitenkaan niin kuin uskoko tätä lukua, se on varmaan alle puoli tuntia kumminkin. Kysymys? Hyvä kysymys tuohon ydinreaktoriin. Nautusta ei tunnut, eikö yleensä ydinreaktoreissa ole toisen piirissä tämä generaattori ensiopiirissä? Joo, ensiopiiri tulee ekan kerran ja sitten. Joo. Mutta niin kuin pointti on niin kuin se, että siinä on ensiopiiri ja toisen piiri. Nämä muuta, ne on eri rakenneratkaisuja, mutta tämä mitä sä kuvasit on käytännössä se yleisin. Ja toinen kysymys. Ja tosiaan nämä kaikki sukellusveneet, nyt, no mikä? Mulla oli. Joo. Eikö niissä ollut sitten enää niitä akkuja, joita olisi voinut liikkuu hiljaisemmin? Ei. Mihin sä tarvitset akkuja, koska sä kuulet, sulla on rajaton määrä energiaa tuosta reaktorista. Se ei enää mahdu sinne. Se reaktorissa on ongelmia, että se on aika iso, raskas, painava hanko. Siinä on aina keinoja, millä se reaktori saa pienemmäksi ja kompaktisemmaksi, mutta niissä on yleensä aina riittyy ongelmia. Eikö siinä ole se, että reaktori ei voi sammuttaa ihan vaan tulleen alussa? Se on yksi iso ongelma. Mä tiedän, että reaktorin käynnistys vielä 15 minuuttia 60-luvun alussa. Ja no nyt kuitenkin mennään eteenpäin, eli sitten kaikki nykyaikainen sukellusvenetekniikka, torjuntatekniikka perustuu nautiluksen tappamiseen. Eli ensimmäinen asia oli se, että me ei voida kuunnella viestitiedustelua, koska sä et enää kulje pinnassa, etkä lähetä viestiä. Sä voit mennä meren alla niin pitkälle kuin haluat, sitten nosta pintaan sanoa jotain ja sitten mennä taas valtavalla vauhdilla pois. Niin viestitiedustelu on kiva juttu, mutta passiivinen sonar, jolla kuullaan isoja alueita, on paras ratkaisu. Jos meillä on hiljainen sukellusvene, joka pystyy kuuntelemaan vihollissukellusveneitä, niin pannaan sukellusvene Hunterkille. Pannaan myös siihen reaktoriin, jolloin se on ihan yhtä hyvä kuin se vihollisen sukellusvene. Kolmas vaihtoehto. Kun me löydetään vihollinen tietylle alueelle, niin lentokoneesta voi pudottaa semmoisen kertakäyttöisen sonan. Sitä nimitetään sonopoijuksi. Ja sitten se niin kuin antaa tiedon sitä vihollissukellusveneestä ja sitten me voidaan pudottaa sen päälle syvyyspommeja, koska se niille nautilus ei voi mitään. Ja tämä merivalvonta kehittyy tällöin. Ja mä luin CIA:n raportteja 70-luvulta, jos todettiin, että nämä samat tekniikat kuin toisen maailmansodan aikana on yhä käytössä. Kuuntelutiedustelu, agenttitiedot, satamasta lähtevän palavia alusten toimintatavat, saattoalusten toimintatavat, lentotiedustelu, satelliittijärjestelmät, joista tiedetään. Eli kaikkien näiden avulla me pyritään selvittämään, kuka lähti milloin mistäkin. Onko Severomorskissa 7 vai 8 sukellusvene? Ja agenttitiedot on tietysti, niitähän käytettiin jo toisesta maailmansodasta. Hyvä tekniikka. Mutta sitten tuli tämä passiivinen sonari, ja sitä perua ruvettiin kehittelemään jo niin 40-luvun lopun 50-luvun vaihteista. Ja siinä on ideana, että me pannaan meren pohjaan iso pino kuuntelulaitteita sinne syvälle. Muistakaa, että me oltiin tehty se havainto, että tosi syvällä oleva kuuntelulaite pystyy kuuntelemaan äärettömän kaukaa. Ja näin me pystytään kuuntelemaan sitä merta yleisesti.
Ja sitä kautta se on viisauden alku. Koska näin me voidaan pyritään kuuntelemaan se sukellusvene mahdollisimman kaukaa. Ja se perustuu semmoisen hyvin matalien äänten kuunteluun. Ja ihan alun perin sillä pystyttiin havaittiin jopa 180 kilometrin päästä, mutta signaalikäsittelyn myötä niin se havaintoetäisyys tuli ihan älytön. Eli Nautilus oli niin hillittömän melusa, että se seurattiin koko Atlantin ylityksen ajan, kun se lähti niin kuin Norfolkista ja tuli niin kuin Eurooppaan. Niin ne kuuli sen mölyn Euroopasta. Se oli niin iso. Ja sitten alun perin se perustui niin kuin tosi mataliin ääneihin, mutta sitten myöhemmin kun DSP paranee, niin saadaan sitten korkeita-ajoksisempia ääniä, joihin kuuluu potkurin pyörinnettä tämän kautta. Mutta alun perin siihen potkurin pyörintä oli tosi vaikea. Ja sosuksen ongelmahan on se, että se tarvitsee monta asemaa, koska se antaa vaan karkeasti sen suunnan. Ja sitten siellä järjestelmällä on jatkuvasti katvealueita, mikä tarkoittaa sitä, että me joudutaan laittamaan näitä niin kuin moneen paikkaan. Ja sitten se kimpoamisista ja muista johtuen tulee aika paljon niin kuin väärin hälytyksiä, mutta se antaa ennakkotiedon. Ja mitä useampia asemia on, sen paremmin me tiedetään, missä sukellusvene liikkuu. Ja siitä tuli maailmanlaajuinen verkko. Eli asemia on ollut ainakin 36 Atlantilla, Intian valtamerellä ja Tyynellä valtamerellä. Ja enemmänkin varmaankin vielä miehittämättöminä ja asemien niin kuin, mitä merenpohjassa olevia alueita, niin niitä on varmaan vielä lisääkin pantu, että samalla asemalla on saattanut olla montakin kuuntelulaitetta siellä syvällä. Ja se toimii kaikilla alueilla, missä on syvä meri. Ja erityisesti niin kuin koko Tanskan salmet oli hyvä, ja 60-luvulta lähtien niin kuin koko Pohjois-Atlantti, jokainen Pohjois-Atlantti menevä venäläinen sukellusvene niin kuin pystyttiin havaitsemaan. Ja ensimmäinen venäläinen, toi Hen sukellusvene havaittiin 63, se on ainakin myönnetty, että se löydetty, että jos niitä on aikaisemmin löydetty, niin siitä ainakaan vielä mitään tietoa. Ja sitten se tietysti on ennakkovaroitusjärjestelmä, koska jos kaikki venäläiset sukellusvenet saa yhtäkkiä päänsä lähteä Severomorskista, silloin kun meidän satelliitti ei kuvaa Severomorskia, koko alusporukka lähtee, niin venäläinen sehän on varma merkki siitä, että sota syttyy. Eli siitä tulee myös niin kuin tiedustelujärjestelmä. Se on osa sitten sitä lännen tietoa, mitä Neuvostoliitto tekee. Siksi tämä sosuus on niin tärkeä. Ja mä käyn tässä lyhyesti läpi merta ja sitten sen jälkeen äänitekniikkaa, jos sopii. Eli tää ollaan nyt päästy niinku tavallaan 50-luvun loppuun, 60-luvun alkuun. Ne oli 10 vuotta, vielä 15 vuotta myöhässä koko ajan. Niin siksi tässä seurataan länsijärjestelmistä enemmän tietoa, ja kun Venäjä tavallaan niin kuin laahaa, niin se on se ongelma. Eli merihän on merta, ja sukellusvene toimii merellä, se ei maalla toimi, niin kuin me varmaan tiedetään. Ja sotilaallisessa mielessä meri jakautuu useisiin aiheisiin, joista tärkein on mannerjalusta, joka on verrattain matala. Se on vaan vähän yli 100 metriä. Ja keskimäärin. Ja lähes kaikkialla ihmisten toiminta tapahtuu maan puolella 100 kilometrin päässä rannikon meriviivasta. Eli meri on tärkeä ja tämä rannikko mannerialusta on alue, missä niin kuin eniten soditaan. Sen jälkeen se meri syvenee ja kun te näette niin kuin kuva, missä on niin kuin, tämä on mannerialusta, sitten se uppoaa tällä lailla ja sitten tulee merenpohja. Ei se mene oikeasti noin. Vaan oikeasti se menee aluksi hyvin vähän, muutaman asteen niin kuin kerrallaan. Ja sitten siellä saattaa tulla yhtäkkiä äkkipudotuksia tämmöisiä sekaisin. Eli meri ei aina käyttäydy samalla tavalla tämä pudotus meren pohjaan. Meren pohjan keskisyvyys on 3700 metriä. Ja sieltä löytyy vuorijonoja, jotka vaikuttaa oleellisesti sonarin toimintaan. Ja sitten on hautavajoamia, jotka on paljon syvempiä. Syvyys on ainakin 6 kilsaa ja syvimmillään muistaakseni 11 kilsaa. Meri ei myöskään ole vettä. Se on suolavelliä, joka on aika paakkuista. Siellä on sekassa muun muassa sattumina ihmisiä, korjaan, planktonia ja monta muuta pientä merenelämää. Ja se vaikuttaa sensoreihin hyvin paljon. Ja merta on erittäin vaikea läpäistä aktiivisesti suurimmalla osalla meidän sensoreista. Se syy, miksi me käytetään kaikuluotausta, eli sonaria, on se,
että ääni liikkuu parhaiten siellä meressä ja menettää kaikkein vähiten sitä energiaansa. Ja ääni liikkuu noin nelinkertaisesti vedessä verrattuna niin kuin ilmaan. Ja on mahdollista myös niin kuin skannata merta semmoisella sinivihreällä lasereilla, mutta näitä ei ole otettu palveluskäyttöön siitä syystä johtuen, että jos sillä laserilla esimerkiksi satelliitissa skannaisi merialuetta ja te lentäisitte vaikka matkustajakoneella sen yli, niin se sokaisi kaikki lentäjät. Niin tämä on niin kuin sota-aikana hyväksyttävää, mutta rauhan aikana niin kuin esimerkiksi Pohjois-Atlantilla tämän käyttäminen sotaharjoituksissa voi olla jonkun verran vaikeahkoa, koska siellä liikkuu paljon lentokoneita. Mutta kaikki on mahdollista esimerkiksi science fictionissa. Eli tämä on semmoinen potentiaalinen game changer, mutta semmoisen sinivihreä laserin käyttö, jota voisi esimerkiksi käyttää sotilaiden sokasemiseen taistelukentällä, olisi aivan mahtava keksintö. No, mietitään tätä joskus, kun Janne Kemppi Consulting rupeaa kertoa teille taas, miten Evil Empire toimii, mutta joskus toisella kertaa. Ja mennään sen sijasta äänen lämpötilaan ja meren pintalämpötiloihin. Eli lämpö vaikuttaa äänen käyttäytymiseen. Ja jokaisella meressä on olemassa niin sanottu pintakerros, joka on muutamia kymmeniä metriä tropiikissa ja noin 100 metriä arktisella alueella. Minkä jälkeen se lämpötila putoaa tosi nopeasti sitä nimittäin termokliiniksi, eli mä en muista mikä se on suomeksi. Lämpökerros. Harppauskerros. Ja sen jälkeen se saavuttaa lopulta sen pysyvästi kylmän, se on noin 4 celsiusastetta se lämpötila, mikä on siis siellä todella syvällä. Ja tämä pysyvä termokliini, eli harppauskerros on tropiikissa 304 metrin syvällä ja arktisella alueella 500-1000 metrin yläpuolella, mutta sen yläpuolella on kerroksia, jotka liikkuu vuoden aikojen mukaan sekä yöpäiväsykliäkin seuraavia. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se ei ole semmoinen, että sukellaan termokliinin alle niin kuin elokuvissa, vaan se termokliini, josta me puhutaan, eli se harppauskerros ei ole se pysyvä harppauskerros, vaan se on se vuoden aikojen mukaan menevä ja päivän ajan mukaan, kellonajan mukaan menevä. Ja näiden lääkeilläkin voi olla useita eri kerroksia, riippuen muussa merenalaisesta pinnan muodostuksesta ja siitä, että miten erilaiset merivirrat kulkee. Eli meri ei ole myöskään suolavelliä, vaan se on pilvimäistä suolavelliä lämpö niin kuin sotkun mukaisesti. Ja tämä vaikuttaa vielä enemmän äänen käyttäytymiseen. Älkää kysykö multa, miten se menee. En minäkään sitä tiedä, mutta tähän on varmaan tehty ihan helvetisti tutkimusta, mutta moni kun niistä on julkista, en tiedä. Ja se suolaisuus vaikuttaa siinä mielessä sitten kanssukellusveneeseen. Se ei varsinaisesti vaikuta ääneen, mutta se vaikuttaa siihen, että sukellusveneen trimmi, eli se tasapaino ja kellunnan kannalta on semmoinen asia, että kun sukellusvene menee puhtaaseen veteen, niin se liikkuu syvemmällä kuin suolavedessä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun te menette jonnekin joen edustalle, esimerkiksi te lähtisitte vaikka Lenajokea kulkemaan tehdäkseni jotain hassua pikku viestitiedustelua venäläisten alueelle, kun se on kilometriä leveä se joki, niin sitä pitää muistaa, että te saatatte niin kuin kyntäämään kuin joen pohjaa vahingossa, koska siellä on vähän, koska se on makeaa vettä, eikä suolavettä. Ja samanlainen tilanne on myös, kun te menette johonkin hassuun vuonoon, on myös ihan mahdollista, että tämä tapahtuu, jos alus kyntää pohjaa, niin se on tietysti rauhan aikana nolo, mutta se on myös, voi olla tappavaa, jos nopeus on iso. Ja tähän vuoksi sukellusvene, kun se menee rannikolle ja menee sellaisiin paikkoihin, missä on tätä makeaa vettä, niin se pitää ottaa oikein todella huolellisesti. Sukellusvene niin kuin pysähtyy ja sitten se menee hiipihiljaa, hiipi rauhallisesti, hiipi miettien. Ja sitten jos tuntuu, että vieläkin tulee jännä kakka housuun, niin sitten mennään, oletaan koko homma alusta uudestaan. Se voi viedä kokonaisen päivän siitä läpi mennä, kun se tehdään oikeasti hiljaa, koska te ette halua vahingossa nousta pintaan tai mennä pohjaan, koska ne on kummatkin aika vaarallisia. Sitten voi olla semmoinen tilanne myös ihan merellä, jossa meren suolaisuus ja lämpötila muuttuu nopeasti. Ja tämä voi luoda merenalaisen turbulenssin, jolloin se vene voi yhtäkkiä niin kuin sukeltaa paljon syvemmälle kuin me luullaan. Ja tämäkin aiheuttaa ongelmia, jos ollaan esimerkiksi aika lähellä turvamarginaaleja. Se voi tulla vaaralliseksi. Ja sillä paitsi onhan se vähän noloa, kun sukellusvene yhtäkkiä menee 30 metriä syvemmälle, niin flups, niin sit, ja se on kuitenkin aika iso laite, niin se, silloin mullekin tulee kyllä jännäkakka housuun siinä vaiheessa.
suolaisuus ei onneksi vaikuta ääneen mitenkään, eli se paakkusuudella ei ole väliä. Paine tietysti kasvaa, ja jos sukellusvene menee liian hyvälle, niin se painerunko sanoo sopimuksensa irti ja se tuhoutuu, koska sukellusveneet on kuitenkin vakuutettu vain tiettyyn syvyyteen asti. Ja ainakin yksi amerikkalainen sukellusvene on mennyt sen vuosi, kun sille tehtiin sukellustesti, että kuinka syvälle sillä voi sukeltaa, ja ne huomasi, että oho, Dresser meni pohjaan, että siellä oli ilmeisesti jonkinlainen vika tuossa hitsauksissa, niin sauma antoi periksi. Merenpohjan muoto, mä puhuin sitä pikkusen aikaisemmin, mutta se puutoa koostumus on tärkeä. Jos ollaan matalalla, sukellusvene voi piiloutua sonarilla menemällä pohjaa, jolloin se on vain yksi muoto muiden joukossa. Tai, jos te tunnette tosi hyvin sen pohjan, te voitte mennä kukkulan taakse, vähän niin kuin sukellusveneltä laivalta. Ja jos merenpohja on kauhean pehmeä tai samea, niin silloin se sonarin myös äänen niin kuin heijastuminen on huonompi, ja tämä vaikuttaa myös oleellisesti sonarin toimintaa. Eli merikartoissa pitäisi aina olla myös se pohjan koostumus, koska se on ratkaisevan tärkeä sukellusveneen niin kuin piiloutumisen kannalta. Yleensä avomerellä tai arktisella napajään alla ei tarvitse huolla tästä huolestuessaan, paitsi kun mennään mannerialustalle, koska ohjussukellusveneet on rauhan aikana pyrkii olemaan mahdollisimman syvällä ja mahdollisimman hiljaa, niin ne on siellä avomerellä, tai sitten mennään sinne napajään alle. Mutta hyökkäyssukellusvene tarvitsee sitä, koska se yrittää löytää niinku semmoisia hyviä kutupaikkoja, missä niinku vihollisen sukellusvene tykkää pesiä ja kykkiä siellä, koska senhän pitää löytää niitä. Jos te tiedätte, mitkä on hyviä piiloutumispaikkoja, niin hyökkäyssukellusvene, eli tämmöinen niinku tappaja, menee sinne niin kuin etsimään niitä ohjussukellusveneitä sitten tappaakseen niitä sodan aikana. Ja se, jotta siellä osaa operoida, niin täytyy myös tehdä sitä. Ja venäläiset esimerkiksi, kun ne siirtyi kauheasti arktisen napajan alle operoimaan, niin sieltä tultiin aina välillä takaisin sukellusveneellä, jos oli vähän arpia, kun se oli hiveltänyt jotain jäävuorta, niin ne vaan katsoivat, että se on vaan cost of doing business. Se kuuluu niin kuin merijukserin pitää vähän hivelläkin jäävuorta, että oppii niitä kunnioittamaan. Hullua touhua, jos muuta kysytään. No, sitten merenpintakin vaikuttaa jonkun verran sonarin toimintaan, josta tärkein asia on se, että tämä sonopoiju, niin sehän on niin kuin pinnalla, se on sonari, joka on pinnalla, ja sitten siinä on niin kuin helvetin iso radioantenni, joka lähettää sitä viestiä. Jos aallokko on aivan älytön, niin se sonopoiju aluksikin, niin sitä radioviestiä ei välttämättä mene perille. Sitten aallot ja merivirrat liikuttaa, sekä tuuli liikuttaa sitä poijua, joten se tarkkuus kärsii, koska jos havainnoitsija liikkuu, niin silloin liikkuvan veneen havainnointikin on hankalaa. Jos aallokko on ihan älytön, niin se saattaa näyttää sukellusveneen menevänkin 180 astetta väärään suuntaan, kuin mihin se menee niin kuin tietyissä tilanteissa. Ja mitä kovempi merenkäynti on, sen huonommin sonopoiju siis toimii, koska se toiminnan tarkkuus menee huonommaksi. Ja kun me katsotaan sitten, miten se sonopoijo toimii käytännössä, niin tulette huomaamaan, että ainakin 50- ja 60-luvulla se oli kyllä melkoista arpapeliä. Ja sitten jos aallokko on kauhean kova, niin silloinhan helikopteri ei voi nousta kannelta, koska kun se nousee ylös ja alas se laivan kansi, niin silloin helikopteri, jos se kuhahtaa siihen, se menee rikki. Ja sitten semmoiset sonarit, joita vedetään perässä, niin niitähän ei voi nostaa eikä laskea, jos on aivan älytön merenkäynti, koska nämä merimiehet lentää mereen sitten. Niin. Meiltä loppuu miehet ennen kuin me saadaan se sonari sinne syvyyteen. Ja lisäksi myrsky sekoittaa mertaa lämpötilaa ja se luo turbulenssia ja sitä kautta niin kun se tilanne menee vielä vaikeammaksi. Meillä on niin kuin normaalistikin huonot tiedot siitä merestä, niin sitten vielä hassun pikku paakkuuntumisen jälkeen se menee vielä veemäisemmäksi. Yksi kysymys. Onko se sukellusvene kuinka vaarallista, jos siellä niin osuu yllättäen kovalla vauhdilla ja no siinä on se, lähinnä se vaara on piilee siinä, että se sukellusvene kyntää syvemmän. No sanotaan, että se on vähän samassa kuin sä menet ilmakuoppaan. Se voi olla veemäistä. Mutta tietysti on olemassa myös tilanteita, jolloin se voi olla oikeasti olla rajalla. Et jos sulla on niinku vihollisen sukellusvene kannassa ja sä vedät paniikkiin ja sanot, että okei, turvaraja on 300, me mennään nyt 500 metriin. Ja sitten siellä tulisi turbulenssia, niin
No siitä ei olla ihan varmoja, onko näitä tullut, kun ei oikein ainakaan jäänyt kyllä selittäjiä, kun näin on tapahtunut, mutta onhan se mahdollista. Mutta useimmin, todennäköisimmin kuitenkin syynä lienee kuitenkin joku huono vika valmistuksessa, koska ihmisetkin niitäkin tekee. Ja merelle tulee sitten toinen asia on se, että kun se ääni ei koskaan mene suoraan meressä, vaan Snellin lain mukaan se kääntyy. Ja se luo konvergenssivyöhykkeen, jonka läpi se pinnalle on tullut. Ja toisen maailmassa aikana havaittiin tämän, että kun sukellusvenettä lähestyy laivaa niin kuin pinnalla, niin saatette tuli kuolleita alueita, missä se saattoi olla tuossa sun edessä. Tutkalla havaittiin, mutta sä et havaitte sitä sonarilla. Sonarilla on aina kuolleita kulmia. Ja siihen vaikuttaa, kuten sanottu, nämä moni asia, plus sitten vielä kun sä käännyt ja väännät sun äänet ja muut, niin en voi sanoa sulle, mikä on kuollut kulma, koska se riippuu. Ja lämpökerrokset muuttuu, jota ei voi ennustaa, niin se luo pilviä. Ja sukellusvene, kun tekee kolmiulotteisesti lähtee väistämään, niin se voi mennä siihen pilveen tai pilven taakse tai jonnekin muualle, ja sitten yhtäkkiä se katoo. Ja sitten sulla on niin valtavan voimakas aktiivisonari, ja sitten se vaan näyttää tyhjää. Sitten sammutetaan aktiivisonari ja pannaan sitten passiivisonari päälle, ja sitten rukoillaan, että se löytyy sieltä. Ja painotus on sanalla voi. Koska taas me ei osata sanoa sen merestä ja sen ominaisuuksista oikeastaan vielä yhtään mitään. Koska kaikki tämä riippuu monesta asiasta. Ilmaisuutta on paljon kivempaa. Mä oon nähnyt niin semmoisen kolmiulotteisen kuvaohjuksen herätesytyttimen toiminnasta, ja sekin oli ihan käsittämättä. Näytti Interstellar-elokuvan niin mustalta aukolta, että sekin on aika omalaatuinen. Niin, tämä on vielä monimutkaisempi. Idea on kuitenkin se, että jos se sun aktiivisonara pannaan kylliksi syvälle, niin se ääni palaa pinnalle kuitenkin jonkun matkan päästä. Se on tämä rengasmainen konvergenssivyöhyke. Eli silloin kun me puhuttiin, kun kuvauskriisin aikana oli käytetty järjestelmää, niin sillähän me oltiin havaittu tämä asia. Ja tämä määrä on 70 kilsaa tropiikissa ja 40 kilsaa arktisella merellä, ja se renkaan leveys on 5-10 kilsaa. Eli jos sä kuulet, et kuulekaan, että se menee siihen läpi äkkiä täyttöön, niin sekin voi niinku kadota, ennen kuin sä edet kuulla sitä. Tai sä vaan kuulet, että hei, joku tulee, se on tuolla päin, ja sitten se katoo. Oliko se siellä, vai oliko se joku ääni? Eli tämä toimii kumminkin päin. Eli mitä syvemmällä kuuntelulaite on, niin pinnalla olevia veneitä voi havaita. Ja sen vuoksi niin kun me pyritään paneen näitä meidän sonareita mahdollisimman syvälle, että me saadaan mahdollisimman kaukaa tämä havainto. Ja nyt mennään sitten vähän niin kuin seuraavaan asteeseen, eli siihen ratkaisee kauhean paljon se merenpohjan muoto. Eli jos se on kova kallio, niin se kimpoo hienosti. Mutta jos se onkin mutaa, hiekkaa tai liejua, niin se ääni ei kimpookaan niin hyvin. Lisäksi vuore aiheuttaa ongelmia, koska ne luo kuolleita kulmia tai sitten ne niinku heijastaa niitä oudosti. Ja meri on lisäksi äänekäs. Siellä on muun muassa jatkuvasti noita tulivuoria ja kaiken maailman helvetin valaita. Ja kauppalaivakin kuulostaa muuten ihan sukellusveneeltä. Jos haluatte koskaan harjata sukellusveneen tappamista, niin mä suostan lämpimästi kuuntelemaan normaalia kauppalaivaa, koska se kuulostaa ihan dieselsukellusveneeltä, joka kulkee pinnan lähelle. Pro tip. Ja noita sukellusveneitä ampuukin aika lähellä, joka päivä ne harjoittelee ampumalla kauppalaivaa. Matkustaja-alusta, mutta ei saa ampua edes tyhjälaukauksella, niin kun sanotaan, että ammutaan vaan torpedoputkesta vettä matkaan. Sitäkään ei saa ampua kuulemma edes kauppalaivaa. Ei kun siis matkustaja-alusta jostain syystä. Että jos ne idiotit. Alvas tuppu olisi siellä torpedovuodessa pannut vahingossa oikein torpedon matkaan, se olisi vähän nolosauma. Se ei liian filippiläisen merimiehiin täällä. Joo, niille ei ole väliä. Mutta soosuusratkaisu löytyy kaikilta rannikkovaltioilta, mutta esimerkiksi Suomella on tämmöinen ratkaisu, mutta se on paljon pienempi skaalaltaan. Eli tyypillisesti siinä merivalvontaan pannaan rannikko täyteen hydrofoneja. Ja muun muassa venäläiset teki tällä lailla, että niillä ei ole omaa sosussysteemiä, mutta ne pisti vaan niin kuin tukikohtiensa eteen kylvisen meren täyteen sitten hydrofoneja kuunnellakseen. Sitten niin kuin, että onko siellä joku liikenteessä. Toinen asia on sitten se, että sukellusvenehän on magneettinen kappale.
Ja silloin voidaan havaita nämä magneettikentän muutokset, sähkövuot ja tällaiset asiat, koska kun sen kappale yli mennään, niin se havaitaan. Ja tämä toimii hyvin lyhyillä matkoilla. Mikä se matka on ja tuleeko kuinka paljon hälyjä, vääriä hälyjä. Tästä liikkuu monenkaltaista perimätietoa. Mutta nyrkkisääntönä kuitenkin on, että tätä käytetään, koska tämä on nykyään kaikissa merivalvontakoneissa, että tämä on mielestäni ihan fiksu systeemi. No, kun sukellusveneessä on siis hyvä sonar ja runko on manoverikykyinen, ei tuommoinen Nautiluksen kaltainen juna, vaan vähän pienempi ja näppärämpi auto, ja sukellusvene on hiljainen, niin siinä on olemassa sitten useita eri tekniikoita. Nykyään se sukellusveneelle annetaan enemmän rooleja. Ohjaussukellusvene on aina ohjaussukellusvene, mutta muut sukellusveneet pyritään tekemään mahdollisimman niin kuin monikäyttöiseksi. Ja amerikkalaiset tosiaan ensimmäinen niin kuin oikein toimiva tämmöinen sukellustappajaluokka oli amerikkalainen Dresser, ja britit tuli melkein heti perässä. Ja kun nyt lähdetään sitä oletuksesta, että lähdette tekemään sukellusveneen, niin käydäpä nyt vähän, haluatteko te käydä läpi myös sukellusveneen rakennustekniikkaa? Kenen mielestä se on hyvä asia? Käsi ylös. Okei. Eli tuommoinen kapea veitsimäinen 1:10 laivamainen muoto, mikä oli ekan maailmansodan, tokan maailmansodan aikainen muoto, niin se ei ole stabiili suurella nopeudella. Sen 12 solmun kohdalla se rupeaa tärisemään pahasti, ja sitten se saattaa mennä ympäri. Ei näin, vaan näin. Ja sitten se on vähän noloa, kun sukellusvene menee ympäri ja kaveri putoaa päälle ja sitten se menettää vielä voltin. Niin sittenhän se sukellusveneessä voi käydä huonosti. Että mä en halua katkaista niskaani. Ja Nautilus, joka oli vähän parempi rungoltaan, niin se menetti sen stabiiliuden käytöstä katsoen 20 solmun nopeudella. Se oli sen salainen ongelma, eli se runko hydrodynamiikka oli vielä kauhean pitkälle kehittynyt. Sitten amerikkalaiset teki tämmöisen sukellusveneen kuin Albacore, joka oli kyyneleen muotoinen runko. Ja sillä päästiin peräti 33 solmuun, että se oli aivan hillittömän nopea sukellusvene. Mutta toi Albacoren kyyneleen muotoinen runko on kallis rakentaa, koska sen jokainen pala on eri kokoinen. Ja tämä tekee siitä järjettömän kalliin. Sen vuoksi nykyinen sukellusvene on useimmiten sikari, koska se on halpa rakentaa. Me hyväksytään niin kuin huonompi muoto ja hitaampi sukellusvene, vaan siksi, että me saadaan puolella nykyisestä hinnasta. Kun sukellusveneen hinta on miljardia, sä sanot, että jos sä saisit vähän paremman sukellusveneen, se hinta olisi vaan 2 miljardia. Niin. Tässä vaiheessa poliitikot alkaa vähän yskimään, kun ne näkee niitä hintalappuja. Se on halvempi rakentaa, koska se on sikarimuotoinen. No, taktisista tekijöistä niin kun iso kysymys on se, ja mitä syvemmällä ollaan, sen enemmän on merivelliä ja lämpökerroksia välissä. Ja sukellussyvyydet on salaisia. Toisen maailmansodan aikaisella sukellusveneellä sukellussyvyys oli noin 100 metriä, niin kuin se testisyvyys. Syvemmällekin päästiin. Ja oletetut testisyvyydet on jotain 300-400 metrin välillä. Ja riippuen paljonko sukellusveneeseen rakennetaan sellaista niin sanottua turvakerrointa, niin sillä voidaan mennä 1,5-2 kertaa syvemmälle. Eli nyt mennään sinne niin kuin sen termokliinin niin kuin kerroksien alle, päästään niin kuin tosi syvälle. Se on se murskaantumissyvyys. Tämä toimintasyvyys on siinä mielessä mielenkiintoinen, että aluksi pitää miettiä, missä päin toimitaan. Jos on rannikkosukellusvene, ei tarvitse mennä syvälle. Paljonko tarvitaan tarvikkeita, koska kelluvuuteen vaikuttaa paljon, kun te syötte. Paljonko menee polttoainetta, jos on dieselvene. Sitten runko taipuu aina, kun sukelletaan syvälle. Ja te tunnette sen sillä lailla, että kun menette syvälle uppoamaan sukellusveneeseen, korjaan sukeltavaan sukellusveneeseen, te rupeatte kuulemaan natinaa, kun se menee syvemmälle ja syvemmälle. Ja tämän vuoksi sukellusveneessä ei koskaan saa kiinnittää järjestelmiä seinään kiinni niin, että se on tästä seinästä tohon seinään kiinni, koska silloin, kun se painuu sisään, niin se naksahtaisi se järjestelmä pois päältä. Tämä on erittäin vaarallista. Ja se runko aina taipuu vähän, ja se ei myös mene välttämättä näin sisään, vaan se voi myös mennä pituussuunnassa ja ylössuunnassa ja vielä jopa vääntäenkin. Riippuu vähän siitä taas, miten tämä suola ja moni muu asia vaikuttaa paineeseen. Sitten veneen stabiiliuteen vaikuttaa myös järjestelmien sijoitus. Eli sukellusveneenhän pitäisi olla niin sanotusti tasapainossa. Jos sukellusvene on kauhean nopparaskas, niin silloin on tapana kyntää.
jolloin se saattaa vahingossa sulahtaa alaspäin. Ja sitten jos sä kompensoit sitä, niin sitten se, tai jos se on ylöspäin, niin silloin se kyntää ylöspäin. Ja jos tää on väärin tehty tai se on trimmattu huonosti se sukellusvene, niin se saattaa vahingossa sukellusvene niin kuin, mennä syvässä kulmassa alaspäin tai ylöspäin. Ja jos teillä on huono stabiili sukellusvene ja turbulenssi, niin sitten tulee jännä. Sitten tulee jänskät paikat. Ja tämä on hyvin nolo rauhan aikana, koska jos te menette suhteellisen lähellä pintaa, jolloin muutenkin tätä niin kuin sekava se turbulenssi, niin se sukellusvene saattaa vahingossa pulpahtaa pintaan. Tämä on tietysti äärimmäisen nolo sotaharjoituksissa ja sodan aikana voi tappaa teidät, koska vihollinen huomaa sen. Joo. Jonkin verran, niin onko tämmöisiä ongelmia kirjattu kuinka paljon sitten todellisuudessa koskaan ollut? No sanotaanko näin, että tämä on kuitenkin tehty satoja luokkia, niin tämä on olemassa oleva riski. Mutta tämä taas hoidetaan sillä, että sä esimerkiksi trimmaat lastia sisällä, että se on kapteenimiehistö, ammattitaito ja sukellusvene yleisten ominaisuuksien mukaanotto. Se opetetaan sulle koulussa, niin, kapteenikoulussa. Just tämä se, että onko se asia, joka opettaa koulussa ja tämän kanssa ei tarvitse niin kauheasti tapella sen jälkeen vai? On se ennen ollut. Sun pitää muistaa, että kun sukellusveneitä tehdään kovalla kiireellä ja ei ole tietokoneita eikä simulaatioita, niin se on ollut perustunut perimätietoon ja kokeisiin. Niin silloin tämä on ihan mahdollista. Ja varsinkin jos on kevyt alus, niin silloin se tulee riskiksi. Miten paljon se on otettu rungonsuunnittelussa huomioon, että jos asiaan, että se on niin kuin pinnalla, niin silloin se pitäisi olla vesilinja lainausmerkissä vaaterissa samassa kohtaa, kun se menet alaspäin. Se saattaa muuttua siinä, että jos se kelluu laiturissa, menee veden alle, niin luulisi tosiaan huomioitu siinä suunnittelussa. Sukellusvene on hirveän arka merenkäynnille, kun se on pinnassa. Se on rakenteellisesti tehty niin, että se on vähän semmoinen vaappala. Se on vaarallinen. Sukellusvene mies ei ikinä mene niin kannelle, jos se voi välttää. Se on saatanan vaarallista muualla kuin veneellä. Tietysti kommentoitu asia erikseen, nehän ui, jos käy huonosti, mutta eihän sukellusvene mies osaa uida. Ja sitten on olemassa näitä optimointijuttuja, löytyy hydrodynamiikasta, eli niin kuin, jos potkurit hiotaan kunnolla, pintaa voi hioa. Ja jos kuukellusvene on kulunut, niin sen muodostuu äänipiikkejä. Eli hur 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 pip, hur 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 pip, tällaisia ääniä saattaa tulla esimerkiksi tuosta vaihdelaatikon ongelmista, turbiinivaihteistojen toiminnan mukaan. Ja niitä napataan sitten esimerkiksi sosuksella. Ja tämä moottorin hiljentäminen on hankalaa. Tämä on sama puoli siviilipuolella. Ja siviilipuolellahan pyritään tekemään matkustajalaivoista hiljaisempia. Sukellusvenepuolella se on tärkeää. Ja sitten olemassa näitä reaktoriratkaisuja. Moottoriratkaisut on aika hankalia. Esimerkiksi nestemäistä metallia käyttävät järjestelmät. Niitä ei voi käytännössä sammuttaa ollenkaan. Ja yleensäkään me ei mielellään ruveta sammuttamaan ydinreaktoria, niin se kyllä on viimeinen ratkaisu. Koneesta pannaan tyypillisesti jonkin kehtoon, että se ei suoraan värise sen rungon kanssa. Se on aika tärkeä. Potkurissa on lapoja, ne on sirppimäisiä, 7 kappaletta. Vesisuihkumoottori on mahdollinen. Trafalgar sukellusveneessä oli semmoinen. Akkuratkaisussa voidaan usein valintoja sitten, onko se turvallinen ja varma vai sitten joku vähän jänskempi. Esimerkiksi nämä hopeasinkkiakut oli jo 50-luvulla käytössä, mutta ne on aika vaarallisia. Niinkin kanssa pitää miettiä, nykyään on litiumia käytössä. Eli niin kun, tässä on monta eri kikkaa, mutta yleensä nämä lähteet ei kerro, mitkä ne kikat on. Eli se on perimätietoa siellä sukellusvenekehittäjien kanssa. Eksoottisia moottoreita saa, vanha Walter-moottori, eli veriperoksidi käyttö. Se on hirveän hyvä, paitsi että se on räjähdysherkkä ja se vuotaa ja aiheuttaa vetyä, joka saattaa, niin kuin, jos tulee kipinä, niin boom. Ja HMS Exploder alusta nimitettiin HMS Exploderiksi, koska se räjähti. Ja vetyperoksidia tietysti sukellusvene on ollut tapana räjähdellä, joten niitä ei käytetä. Breton sykliä käyttää ainakin, ja Stirling-moottorit ei tarvitse lisähappea, mutta toista niissä on pakuputki, eli ne aiheuttaa saastetta, ja se saaste voidaan haitata. Eli toivottavasti sukellusveneet pitäisi olla saasteettomia, jos mahdollista.
Sitten MHD ja EMT-moottoreita on olemassa. Ne on aika isoja ja raskaita, ja ainakin tämä semmoinen kirja kun Hunt for the Red October perustuu tähän ideaan, että venäläiset olisivat tehneet MHD-moottorin ison Typhoon-luokan sukellusveneeseen. Se on hyvin hiljainen moottori, mutta se on sitten äärimmäisen iso ja raskas, ja se vaatii sitten massiivisen määrän energiaa, eli ydinreaktorin käytännössä. Ja sitten ehkä polttokenno voisi olla se paras ratkaisu. Erilaisia tällaisia ratkaisuja, että ei tarvitse hakea happea, on nykyään dieselveneitä korjattu näillä, ja ne tulee enemmän ja enemmän käyttöön, mutta toi MHD on ainakin toistaiseksi vielä osoittautunut mahdottomaksi. Se kyllä tekisi ydinsukellusveneistä äärimmäisen hiljaisen silloin, kun se kulkisi niin kuin hitaassa ajossa. Se olisi lähes havaitsematon. No sitten sukellusvene liikkuu siivillä. Eli sukellusveneissä on olemassa ohjaussiivet. Ja läntisissä veneissä ne etusiivekkeet pantiin torniin, jotta se runko olisi mahdollisimman kapea. Se on aika tärkeä satamassa, ettei se hipele niitä sataman reunoja. Mutta sitten kun mennään napajään läpi, niin se ohjaussiiveke voi vaurioitua, kun se siinä on tornissa. Ja tästä on vuorostaan peimäinen asia, koska sitten sen jälkeen sen sukellusveneen ohjaus menee olemaan paljon vaikeammaksi. Takasiivekkeet on nykyään ristimäinen, eli semmoinen niin kuin ruksinäin. Mutta Altakore käytti semmoista tällaista sivuun menevää ristiä, ja muistaakseni ruotsalaisessa Lekkerissä taisi kans olla tommonen ruksiratkaisu. Se on aivan ylivertainen ohjattavuuden kannalta, mutta siinä oli taas niinku hankala rakentaa, joten sitä on luovuttu. Ohjaussiivistä saa nykyään semmoiset sirppimäiset niistäkin vielä, että siihenkin on mahdollisuus saada kaikenlaista toiminnallisuutta. Nyrkkisääntö on se, että mitä lyhyt sukellusvene on, sen parempi se on ohjata. Mutta sitä veemäisempää se on rakentaa, kun se tulee läski. Ja nykyaikaisen veneen pitäisi pystyä kääntyä aste sekunnissa ja kääntyä 4 sukellusveneen mitan aikana. Se on aika kova vaatimus. 180. No sitten kun on runkoratkaisu mietitty, valitaan se painerunko. Ja yksi runko on aika lailla se perusratkaisu. Sitten satulaltankissa, tuo huonossa operoinnissa oli semmoinen idea, että ne sukellustankit pantiin sen painerungon ulkopuolelle. Meillä on painerunko erikseen, ja sitten meillä on ohuemmat runkoratkaisu, missä on nämä sukellustankit, missä meillä sitten otetaan sitä polttoainetta ja muuta, niin se idea on se, että sinne voidaan panna sodan aikana löpöä lisää. Ja täällä on sukellusveneen kantama, kuinka kauas voidaan mennä, paranee. Siinä on tietysti se vaara, että sukellusveneessä on paljon huonommat turvamarginaalit, jos joku menee käteen, niin sitten hellurei, mutta sota-aikanahan se on hyväksytty. Kaksoisrungossa meillä on painerunko ja sen ympärillä on kokonaan rakennettu toinen runkoratkaisu. Ja sitten tuollaisessa hollantilaisessa Dolphinissa oli semmoinen ratkaisu, että siinä oli 3 pientä runkoa, josta yhdessä on miehistö, toisessa ja 2 muussa oli sitten niin kuin moottoreita ja asejärjestelmiä ja kaikkea muuta sekaisin. Tämä on vähän eksoottisempi ratkaisu, mutta se perustuu siihen ajatukseen, että kukin painerunko, kun se on pieni, se on halvempi rakentaa niin kuin kestävästi. Silloin saatiin niin kuin tosi eksoottisella ratkaisulla, saatiin kuitenkin se 300 metrin sukellussyvyys, mikä on aika älyttömän hyvä rannikkoveneelle. Mutta sitten se monirunkoratkaisu oli aivan järjettömän kallis, ja tämän vuoksi tämäkään ei ole käytössä. Eli valitettavasti finansialliset realiteetit estävät meitä tähän rakentamasta fantasiasukellusveneitä. Skivissähän näin ei tarvitse olla. Sukellusvene on veemäinen paikka asua. Ja automaatio on ainoa asia, joka on auttanut. Eli tässä on esimerkkejä 40-luvulta nykyään verrattuna 80-luvun sukellusveneiden miehistömääriin. Ja te huomaatte, että trendi on selkeästi automaation kautta vähenemiseen päin. Työt on sama. Ja järjestelmiä on enemmän. Siitä huolimatta miehistömäärät pienempi. Tämä pienenemismäärä on pienempi kuin kauppalaivoissa. Johtuen siitä, että sota-aluksilla on pakko pitää tietyn määrä miehiä aina töissä, jotta me saadaan 24/7 niin kuin joka järjestelmälle henkilökuntaa. No, mennään taas 60-luvulle. Eli se ilmatoiminnan suto perustui aluksi tosiaan siihen, että saatiin sitä tietoa ja kierrettiin aluetta, kunnes snorkkeli löydettiin tutkalla ja sitten pudotettiin syvyyspommia ja myöhemmin tuli näitä akustisia torpedoja. Ja se oli aika hyvä, koska eihän se sukellusvene tiennyt yhtään mitään, missä se laiva, lentokone oli.
Ja isoissa pommikoneissahan oli tilaa tutkille, joten samoin myöhemmin myös matkustajakoneissa. Ne on isoja, niin isoja raskaita esineitä. Mutta tämä Sonopojo-systeemiä käydään läpi. Ja me käydään tästä Jezebel Kodar Julie-systeemi läpi, koska tämä on jotenkin niin herkullinen. Tämä on 50-luvun, 60-luvun tapa tehdä asioita. Eli aluksi Soosus kertoo meille, että venäläinen ydinsukellusvene on tuota hiipinyt Severomorskista ja on nyt täällä Tanskan salmissa Grönlannin ja Islannin väliltä sieltä menemässä sinne. Yhdysvaltain itärannikolle todennäköisesti tarkoituksena on ampua jossain vaiheessa ohjuksia, jos sota syttyy. Soosus antaa meille tiedon, että se on Tanskan salmessa. Amerikkalaiset lähettävät paikalle lentokoneita, jotka pudottaa tämmöisiä passiivisia moneen suuntaan kuuntelevia sonopojuja. Ja sillä on suuri passiivinen etu, joka se vastaa karkeasti ottaen sitä Hunter Killer -sukellusvene. Plop, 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 plop. Niitä pudotetaan riviin. Ne kuuntelee muutaman tunnin ajan ja sitten kuullaan, kun venäläinen lähestyy sitä riviä. Me sanotaan, että ahaa, se meni viidennen sonopojun alueen. Me lennetään nyt sen viidennen sonopojun luo. Ja nyt todetaan, että Kodar-käsky tulee. Ja silloin pudotetaan täsmällisen tarkasti kaksi pari passiivista sonopojua. Ja sitten lennetään ja pudotetaan taas uusi passiivinen pari ja tarpeen vaatiessa lisää näitä pareja. Ja Kodarin idea on se, että nyt me lennetään sitten ja odotetaan, kunnes joku koodareista ilmoittaa meille, että ping ping, täällä voisi olla venäläinen sukellusvene. Loistava. Sitten me lennetään sen koodarparin tai parien alueelle, mikä ne on niinku tehneet sisänsä, että se on niinku tämän laatikon sisällä. Ja nämä neljä koodarpojua, mitä meillä on, niin me pudotetaan kunkin pojun kohtaan semmoinen rotulipanos, semmoinen harjoitussyvyyspommeiksi nimitetään. Niitä semmoisia tosi pieniä 10-20 kilosia tenttumääriä. Ja sitten kun ne räjähtää siellä alhaalla, niin se kimpoo venäläisen sukellusveneen rungosta se räjähdyksen ääni koodarpojuun. Ja näin me saadaan tietää, että hei, tosta kruunasta tuli ja sulla on monta koodaria. Ja ne ilmoittaa karkeasti ottaa missä on, niin sä voit niinku piirtää niiden avulla tässä Julie-tilassa sitten sen, että se on tossa pisteessä. Ja sitten kun sä tiedät missä pisteessä se on, lentokone on nopea, se lentää tohon kohtaan ja pudottaa sitten niinku syvyyspommin ja tai torpedon, joka metsästää sen. Sukellusvene ei tiedä yhtään mitään, mutta siinä vaiheessa kun rupeaa rotulipanokset ja räjähtelemään ympärillä, niin sitten alkaa niinku välähtää. Jeesus menee huonosti. Ja mä muistan, mitä venäläistä sukellusvenettä 13 tuntia, kun ne pommitti Julielilla. Julien niin kuin Kodarin ruudussa tällä Julietekniikalla ne pommitti sitä kupaohjuskriisi ollessa kuumimmillaan, kun ne halusi niin kuin yhtä venäläistä sukellusvenettä. Ne halusi tehdä selväksi, että ne ei saa tulla amerikkalaisen lentosukelluksen viereen. Näinhän ei muuten sitten saa tehdä ohjussukellusveneiden kanssa, eikä sitten sodan aikana. Ne on oikeasti vaarallisia tämmöiset jutut. Ja siitä voi vastapuoli voi vetää perseen enäänsä, jos sä rupeatte tällaisia tekemään liikaa. Mutta niin kuitenkin perusteella tämä on hyvä idea. Ja tämä ilmoittaa sen sukellusveneen paikan tarkasti. Tämä on ihan helvetin vaarallista, koska ensiksikin meluisassa lentokoneessa te joudutte laskemaan laskutikulla nuo etäisyydet ja piirtämään niitä niin karttaan ja samaan aikaan lentokone jyrää teidän ympärillä, ne on yö. Ja te pudottelette rotulipanoksia niin kuin ilmasta, niin se on aika hankalaa. Ja se toimi aivan mahtavasti, jos se oli dieselsukellusvene, joka meni pinnan, niin kuin lähellä pintaa. Mutta jos se meni akuilla, niin se koodar ei välttämättä napannut sitä kauhean hyvin. Eli tämä toimii niin kuin nautilusta vastaan ja dieselveneitä vastaan. Mutta tämä ei toimi, jos se on niin kuin nykyaikainen venäläinen akuilla menevä dieselsukellusvene. Ja silloin tarvittiin sitä magneettisuuteen perustuvaa sensoria, että sitten vaan niin kuin kierrettiin siellä sitten rinkiä, kunnes se magneettisuusmittari ilmoitti, että tässä se on. Ja sitten ruvettiin pommittaa lisää. Se on erittäin hankala tämä Jezebel Kodar Julie-tekniikka, ja tätä tehtiin tolkuttomasti 50-luvun lopulta, sanotaan 70-luvulle asti. Ja 60-luvulta lähtien sitten ruvettiin toteamaan, että tämä sama tekniikka toimii myös niin kuin laivojen alueella. Eli me halutaan taas palata tähän saattueiden suojaukseen. Eli se lentokoneet
tällä tavalla, niin kuin, tällä menetelmällä, pyritään niin kuin jyräämään se sukellusvene, niin kun se tulee meille lähelle. Ja sitten se höyryä ilottomalla vahvalla monessa toimii tosi hyvin dieselveneitä vastaan, mutta sitten se ei ollut ehkä paras ratkaisu. No, kun sotalaivat ja saattueita suojellaan, tulee kolme ongelmaa, eli tehdään kaksi rengasta. Eli jos ajatellaan, että meillä on saattue, niin ihan niin kuin sodan aikana, sen ympärillä pyörii nämä hävittäjät ja fregatit, jotka kuuntelee ja pingaa koko ajan, missä me ollaan nettiaktiivisonareilla, koska let's face it, saattuen möly on niin iso, että se herättää kuolleetkin. Niin, me voidaan, niin se ei niin kuin paljon haittaa, jos mä siellä aktiivisonaria käytän 24-7. Mutta sen ulkopuolella on kuuntelijoita, pikettejä. Nämä kuuntelee siellä sitten, tai sukellusveneitä, jotka muodostaa näitä kuunteluasemia, ja ne nappaa sitten kauempaa lähestymään sukellusveneen ennakkovaroituksena, jolloin nämä kuuntelevat muut sukellusveneet lähtee korjaamaan nämä saattolliset, lähtee sitten vastaan sitä sukellusvenettä. Ja yhdessä sitten tämä Jezebel Kodar suljemenetelmän kanssa pommitetaan se paikka selville, ja sitten sen jälkeen hyökätään, jos on mahdollista. Ja tämä on itse asiassa ihan hyvä tekniikka. Ja kun se on mitä kauempana ne on saattueesta, niin se passiivisonari, joka häiriintyy sen saattuen mölystä, niin sehän ei tietenkään muista ongelmaa, koska ollaan kaukana. Ja koko lännen systeemi perustui tähän soosukseen, koska se oli niin pirun hyvä. Ja se perustui siihen ajatukseen, että nämä amerikkalaiset ja brittisukellusveneet oli Norjan merellä koko ajan täysin itsenäisesti. Jos ne löysi venäläisen, ne lähti perään. Ja sitten aina välillä ne nousi vähän ylöspäin näin ja ilmoitti, että hei, mä metsästän just venäläistä sukellusvenettä, moi. Ja sitten ilmoitti suunnan ja muuta. Ja sitten jos oli kapeikot, niin tämä soosusketju ilmoitti sitten näille pinta-aluksille, joka sitten rupesi lentokoneiden kanssa sitten toimimaan tätä yhteen. Ja tiedostelupalvelu tietysti witchcraftia, jossa ne kuunteli sitten venäläisten yleisesti juttuja, piirteli käyriä, että onko venäläisiä paljon vähän. Poikkeuksellinen määrä, sitten noituutta ja neitsyyden uhrauksia, ja mitä venäläiset tekevät tänään, huomenna, ensi viikolla, kuukauden kuluttua, vuoden kuluttua, joka on niin kuin enemmän tai vähemmän, se on noituutta, ei sitä voi selittää. Ja tästä tuli jännä riita, koska oli rauha. Eli ei haluttu paljastaa, kuinka hyvä sosus oli. Niin tiedustelupalvelut halusivat tämän sosusverkon itselleen, koska se oli niin kuin ennakkovaroitus sodan aloitukselle. Mutta taas toisaalta laivastot tarvitsee sosusta, koska ne ei muuten löydä venäläisiä sukellusveneitä. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että meillä on myös byrokraattisia sotia. Käyttäkää näitä peleissä. Sukellusvenepuolella toki hiljennettiin sukellusveneitä ja 70-luvulla niin kuin se meni niin hyväksi se etu venäläisiin veneisiin, että ne pystyi rutiininomaisesti nappaan kiinni niitä venäläisiä sukellusveneitä ja seuraan niitä. Ja sitten se kammottava CEDAR-systeemi vaihtui DIFAR-systeemiin, eli vanhaa hyvää Jezebel-tyyliin pudotettiin passiivisia sonopoijuja ja napataan, niin kuin, että tämä koukku nappaa. Ja sitten oli semmoinen muutama passiivinen sonopoiju, joka oli niin tarkkoja, että ne pystyy antamaan ne tiedot, että tossa se on. Ja sitten oli vielä keksitty sellainen järjestelmä kuin tietokone, joka ilmoitti sen paikan tarkasti, että se ei ollut enää niin veemäistä kuin ennen. Toinen tekniikka, mikä tuli 70-luvulla, oli niin kuin se, että tuli helikopteri. Ja helikopteriin tuli sitten semmoinen upotettava sonar. Ja tämä perustui sitten sitä integroitiin tuohon sosukseen niin, että sosus antaa ennakkovaroituksen, sitten merivalvontakoneet jatkaa, kunnes ne löytää sen sukellusveneen, sitten ne ilmoittaa pinta-aluksille, että hei, tuossa se sukellusvene on ja tuonne se menee, niin pinta-alusosastolta lähtee sinne sukellusveneen torjunta helikopteri ottaa vastaan sen sukellusveneen. Ja sen jälkeen se pudottelee sinne niitä, se pistää sen mereupotettavaan sonaria ja kuuntelee, että tuolla se menee. Ja näin se pystyy jatkuvasti ilmoittamaan, että se sukellusvene liikkuu tuohon, että helikopteri on valtavan paljon nopeampi kuin sukellusvene. Se pääsee äkkiä ottaa sen kiinni. Ja silloin se sukellusvene, sen helikopteri joko upottaa sen sukellusveneen heti, tai se antaa vaan tätä seurantaa, kunnes
hävittäjä tulee paikalle ja upottaa sen sitten omilla aseillaan. Myöhemmin sutokopterin tuli tietysti paremmat aseet, mutta alun perin se oli ihan vaan niin kuin metsästyssysteemi. Ja tämä tarkoitti sitä, että ne akkukäyttöiset veneet ei enää niin kuin oikeastaan, ne muuttu hyödyttömiksi. Koska nämä helikopterit tarkoitti sen, että sä et niin kuin missään vaiheessa päässyt käyttämään sitä snorkkeliä. Se on aivan kiinni. Ja sitten kun multa alkaa aika loppua, mutta käydäänpä nopeasti läpi, mitä tapahtui toisessa maailmansodassa, koska korjan kolmas maailmansodassa, keikka oli viime vuonna mun kolmas maailmansodassa luennollani. Tuleeko mun luennolle koskaan uusia ihmisiä? Yksi, kaksi, neljä, viisi, hyvä. Vittu. Tämä luentoni on jatkoa minun luennolleni. Viime vuonna, joka käsitteli sukellusveneen kolmatta maailmansodan historiaa, kuten muistatte. Ja tässä on 78. CIA-raportti Soviet Attack Submarine Fourth and Western Sea Lines of Communication, joka kertoo, miten tämä sukellusvenesota käytiin. Eli neuvostoliiton sukellusveneistä 10% on normaalisti rauhan aikana kotivesien ulkopuolella, kuten Atlantilla. Sodan aikana Neuvostoliitto nostaa pystyy pitämään 60% sukellusveneistä jatkuvasti merellä ne operatiivisesti käytettävissä. Loppu 40% on rikki korjauksissa päivitettävänä tai muuten niitä ei saa niin kuin nopeasti merille, eli tyyliin kuukausien päästä, koska laivojakin pitää aina koko ajan viedä telakoille korjattavaksi. Tyypillisvenäläisessä sukellusveneessä on 6 putkea ja 22 torpedoa. Mutta merimaaliohjuksen varustetuusveneessä torpedoja yleensä vain puolet tästä. Ja merimaaliohjukset, näissä on sellaisia sukellusveneitä, jotka pystyy ampumaan laivojen tappamiseen tarkoitettuja ohjuksia, niin eihän niitä nyt kauppalaivoihin tuhlata, vaan ne käytetään sotalaivoja. Ne on nimenomaan tarkoitettu isojen amerikkalaisten lentotukialusten upottamiseen. Eli näin tuskin ne niin kuin käyttää. Länsi vaikeuttaa Neuvostoliiton toimintaa ohjaamalla se Atlantin yli Yhdysvalloista menevän liikenteen niin, että se menee mahdollisimman etelän reitin kautta. Eli mennään sen nopeimman reitin kautta, vaan hitaan reitin kautta. Mennään niin kuin tuon Asorien kautta ja Iberian niemimaalle. Ja siellä sitten määrätään, mihinkä Englannin kanaaliin, Viskajanlahden tai muualle menevään satamaan mennään. Tämä tarkoittaa sitä, että venäläiset ei voi katsoa panna sitä yhtä kahta. Ei voi rakentaa susilaumaa Pohjois-Atlantille. Koska NATO ei mene sitä kautta. Ja silloin venäläisten myös, koska ne joutuu lentämään sen koko matkan Murmanskista asti, niin niiden merilentokoneetkaan ei pysty käyttämään, niiden se toiminta-aika Etelä-Atlantilla on pienempi kuin Pohjois-Atlantilla ja Norjalla. Eli näin niin kuin vaikeutetaan vihollisen toimintaa. Sitten, jos sä oot tuolla lähestyt Azoreilla, niin koko Länsi-Eurooppa sataminen on Naton käytössä, niin ei voi rakentaa semmoista hirveätä sukellusvene-susilaumaa siihen eteen. Me ei voida ennustaa, mihin satamaan NATO vie laivansa. Tai satamiin, koska ne voidaan hajottaa. Ja oletettavasti NATO upottaa kaikki Neuvostoliiton kauppalaivat ja sotilasalukset, pommittaa kaikkia kolmansia maita, missä Neuvostoliiton on satamia ankkuripaikkoja. Tämä on syy, miksi muun muassa Libyaa pommitettiin kolmannessa maailmansodassa sanottu Syyriaa. Puhumattakaan muun muassa. Ja sitten Angolat ja Mosambikit ja nämä muut Afrikan maat. Lisäksi on erittäin kyseenalaista, pystyykö Neuvostoliitosta ydinsukellusvenettä hoitaa huoltaa esimerkiksi Mosambikissa. Mä oon vähän skeptinen tästä ajatuksesta. Että ei siellä se teknologia eikä niinku infra oikein niinku veny. Torpedon lataaminen on periaatteessa mahdollista, mutta turvapaikkoja kun ei ole, niin sit sukellusvenettä ei voi salaa hoitaa. Saksalaiset pystyy tekemään sitä Espanjassa. Mutta nyt se ei ole mahdollista, koska koko länsi on Neuvostoliittoon vastassa. Sitten kokemuksien mukaan me tiedetään, että kun sotapartiosta tullut sukellusvene on 25 päivää satamassa huollossa. Et tällä veneellä ei ole käytetty yksi reissu, jos on sotareissu. Niin se on 25 päivää. Jos ajattelet, että se on kuukausi matkaa. Ja lisäksi 7-8 sotapartion jälkeen se sukellusvene on niin paskana, että se pitää sitten korjata telakalla, eli se viedään sinne overhaulle ja varten, joka vie kuukausia. Ja rauhan aikana amerikkalainen ohjussukellusvene, siis semmoinen, jossa on yliohjuksia,
joka menee kaikessa huollossa kaiken yli, vaatii keskimäärin 32 päivää huoltoa, niin onhan ne venäläiset ihan ihmeellisiä ihmeninjoja, jos ne niinku pystyy 2-5-32 päivään, koska rauhan aikana neuvostoliittolaisessa huollot on 2 kertaa pitempiä kuin Yhdysvalloissa. Eli jos olisi se 60 päivää, 2 kuukautta, niin se olisi aika huono aika, mutta jos mä lähdetään worst case, niin se on se 25-30 päivää. Oletetaan, että tässä tahanomilaisella innolla sodan aikana neuvostoliittolaiset pistää porukkaa rakentaa niitä sukellusveneitä huoltamaan. Torpedoja oletetaan olevan hyviä, ja torpedon luotettavuus on noin 85%. Saadaanpa harppuun mitä tahansa. Ja venäläisen doktriinin mukaan sukellusvene hyökkää mahdollisimman kaukaa, kun ne pyrkii välttämään omia tappioita. Venäläiset myös sanoo, että olisi kiva ampua saattoaluksia, jos mahdollista, mutta ne on kauppalaiva oleellisesti vaikeampia maaleja, ja on Naton sukellusveneellä tehtyjen testien mukaan 2 kilometrin päästä ammuttu ohjaamaton, siis niin kuin suoraan viivaan menevä torpedo, on siellä 50% maanäköisyys osua. Ja venäläisillä ei 70-luvun loppuun asti ollut ainuttakaan maaliin hakeutuvaa pinta-alusta vastaan tarkoitettua torpedoa, eli ne käytti vielä samaa tekniikkaa kuin toisen maailmansodan aikana. Niillä oli ohjattavia torpedoita kyllä, mutta ne oli sitten sukellusvenen metsästykseen. Ja niitä olisi voitu käyttää pinta-aluksia vastaan, mutta ne on ihan sairaan kalliita. Eli niitäkään ei ole isoja varastoja. Jos neuvostoliittolaiset ampuu yli 2 kilsan päästä, niin on oletettu, että venäläisillä on erinomaisen hyvä koulutus, jolloin ehkä osumat todennäköisyys voisi olla 25-30%. Lopullinen tuhoamisnäköisyys on, että yksi torpedo riittää paneen sen laivan tohjoksi, niin se olisi 25%, eli joka 4. ammuttu venäläinen torpedo osuisi ja tuhoaisi silloin laivan. Tämä on pikkusen yläkanttiin laskettu tämäkin, mutta tämä on yksinkertainen toiminnan kannalta. Sitä paitsi nykyisten kauppalaivojen kyky hoitaa esimerkiksi osumia on aika oleellisen huono, koska hän niillä on siihen koulutusta eikä sillä ole edes miehiä. Kysymys. Onko tuosta tietoa, että minkä takia ne halusivat nimenomaan niitä saattoaluksia tuolta? Se takia, että saattoalusten korvaaminen kalliimpaa vai? Kaikkia maaleja vastaan hyökätään. Se on joku esikuntanero Moskovassa joskus miettinyt. Kaikkia maaleja vastaan hyökkätään. Toinen syy on se, että sitten selkeävät sukellusveneet, jotka saattavat päättää. Asiaan. Sitten. Sukellusveneet voidaan vektoroida susilaumaksi, eli ne voisi iskeä kunnolla. Ja venäläisillä on käytettävä sekä elektroniseen tiedusteluun että merivalvontaan tutkasatelliitteja. Mutta kun elektronista jalanjälkeen ruvetaan niin kuin kontrolloimaan, niin ne alkuperäiset elektronisen tiedustelun satelliittien tehohan oleellisesti pienenee, ja tämä on testattu sotaharjoituksissa. Tutkasatelliittien erotuskykytaso on niin huono, että se ei osaa mennä sanomaan, mikä laiva on arvokkaampi kuin toinen laiva. Eli venäläisille jokainen Naton alus on alus. Ne ei osaa mennä sanoa, että tämä on just niitä, mitä meidän on pakko tuhota. Ei osaa katsoa, mitä pinnalla on lasti. Siis tuon kauppalaivan kannella. Kaikki tiedustelutieto Neuvostoliitossa kierrätetään Moskovan kautta, ja on hyvä kysymys, kuinka nopeasti se saadaan perille. Ja on oletetaan, että se vie useita tunteja, koska tekniikka olisi yhtä nopea kuin toisen maailmansodan aikana saksalaisilla. Eli niin kuin progressismilla. Ja nämä on inhimilliset syyt. Tiedot pitää kuitenkin levittää, salailu, kääntäminen, tulkitseminen ja kaikki muu. Ja sitten se saadaan laivasta toisikuntaa, niin se vie aikaa. Natolla on valtava määrä kauppalaivoja. Ensimmäisen kuukauden aikana 300-400 kauppalaivaa tarvittaisiin Eurooppaan, ja seuraavana kuukautena 500 lisää, ja 3 kuukauden aikana vielä 1000 päälle, eli semmoinen 300 vuodessa. Nämä 1000 laivaa kuljettaa siis sotatarvikkeita ja Länsi-Euroopan ruokkiminen ja ihmisten ylläpitäminen, niin me emme siis voi hylätä Länsi-Euroopan siviilejä valitettavasti, koska meillä on tämä judeo-kristian vuoteilysysteemi. Me tarvitaan 2000 laivaa lisää, eli merillä liikkuu 3000 laivaa noin 120 päivän aikana. Natolla oletetaan ja tiedetään olevan laskujen mukaan 5000 sotilaskuljetukseen sopivaa kauppalaivaa. Vähän riippuen miten lasketaan, tämä luku on vähän isompi, koska jos mukavuuslippulaivat otetaan mukaan, luku nousee isommaksi 6000.
Ja Neuvostoliiton pitäisi pystyä esikuntamerojemme laskun mukaan tappamaan neljäsosa aluksista, että sillä olisi merkitystä sodan kannalta. Ja se ja simuloimassa worst case oli 4,7% sodan 20 päivän aikana. Eli arviomme mukaan Neuvostoliitto ei kykene estämään NATOa toimittamasta niin kuin lisäjoukkoja, ammuksia ja tarvikkeita Eurooppaan käytävään suursotaan. Näin ollen oletusarvomme tiedustelumme arvio on, että Neuvostoliitto ei pyri tähän, vaan sen sijaan keskittää sukellusveneensä toimimaan uudella tekniikalla. Tämä uusi salainen tekniikka on Bastion. Me menemme siihen seuraavaksi. Ennen kuin me päästiin näihin asioihin, on kiinnostava huomata tämä teille, mutta jos haluatte sukellusveneen sotaa, kaksi torpedoa jätetään aina ampumatta, kun lähdette vaan pois alueelta pois itse puolustusta varten. Eikö se olisi jännä mennä ilman torpeidaa ja törmätä NATOn sukellusveneeseen? Varmasti jännä. Sinulla olisi jännä kakka taas. Ja sitten mielenkiintoinen asia oli se, että NATO oletettiin tuhoavan joka viidennen venäläisen sukellusveneen per sotapartio. 20% tappiat ressulla. Eli tämä kertoo, minkä kovaksi osuus arvioitiin, mutta pitää muistaa, että pystyy rutiininomaisesti löytämään venäläiset sukellusveneet. Niin tuo 20 pointti on aika kova. Ylisukellusveneen nopeus oli 12 solmua, dieselsukellusveneen nopeus oli 5 solmua, ja jos ei ollut huolta Naton sukellusvene-sutojärjestelmistä, nopeus nousi 18 solmua ja 8 solmua. Käyttäkää näitä tästä eteenpäin sotapelle. Harppuunin pohja-arvot on asetettu nyt tässä. Ja voitte käyttää näitä lukuja. No, tekniikka kehittyi 80-luvulle tultaessa. Tuli muutama keissi, joka on hyvin kiinnostava. Eli ensimmäinen oli se, että venäläiset teki 70-luvun alussa taas NATOlle tuli jännä kakka housu, kun venäläiset teki sukellusveneen, jolloin oli 45 solmun huippunopeus. Ja sitten sen pitäisi pystyä sukeltaan ihan pokkana 700-800 metriä, mikä tarkoittaa 1500 metriä. Se menee sen pysyvän termokliinin alapuolella. NATOlle on ainuttakaan asetta, joka sinne iskee. Ja sitten siellä on sisaraus, joka pystyy ampumaan merimaaliohjuksia, joka pystyy niinku ajaa niinku kaasupohjas NATOn ali Keski-Atlantille. Sitten vetästä taas nopeudet hiljaisiksi ja sitten lähtee sieltä hiipiin sukellusveneenä. Koko NATOn sukellusveneverkko on täysin hyödytä. No eihän se oikeasti näin mene. Eli alfa-sukellusvene oli titaanirungolla tehty, ja joka teistä tietää vähänkään metallurgiasta, niin tietää, että titaanirungon hitsaus on erittäin hankala. Se pitää tehdä muun muassa hapettomassa tilassa, ja sitten se vaatii kaikkea jänskää niin kuin avaruuspukua, kun te hitsaatte, ja se on ihan sairaan kallista. Sitten siinä oli tämmöinen nestemetallinen moottori, ensiöpiiri, mikä tarkoittaa, että sitten ei voinut ikinä sammuttaa sitä reaktoria, se oli ihan järjettömän vaikea. Se sulametallia käyttävä reaktorin käyttö. Se oli ihan painajainen huollon kannalta. Sitten se oli 50-luvun lopun konstruktio, oli semmoinen pirun ahdas. Ja sitten sillä oli aivan älytön huono äänisuunnittelu, koska se oli kaikki tämä niinku tungettu mahdollisimman pieneen tilaan. Niin sitten se pirun sukellusvene oli vielä niinku mölysä. Ja se ei ikinä saavuttanut sitä supersyvyyttä. Eli se osoittautui niinku vähän, en mä sano paperitiikeriksi, mutta kumminkin. Ja sitten en ota. Ja? En muista. Mä en muista, mikä se oli. Tyypillisesti kuitenkin pintamaaleja käytetään, siis nyt puhutaan torpedoista. Ja kun näitä torpedoita tehdään, niin pitää muistaa se, että aluskin ne on epäluotettavia. Kaikki lankaohjatut hakeutuvat torpedot on sairaan kalliita. Suurin osa torpedosuunnitelmista, mitä me tehdään, ja torpedokehityssuunnitelmista epäonnistuu. Ja nykyisellä torpedolla saavutaan jopa 60 solmun nopeus, yli 60 solmua. Ne on ihan hiilittävän nopeita, kun ne on tehty tätä alfavenettä vastaan. Sitten merimaalisukellusveneitä oli olemassa, mutta kun me huomattiin, että venäläisillä on ongelmia näiden satelliittijärjestelmien kanssa, koska sitä satelliittiverkko, josta saisi sen tarkan tiedustelutiedon, missä vihollinen on, niin ei se onnistu edes rauhan aikana, niin millä pirulla se onnistuu sodan aikana? Ja sitten kun vielä pitäisi olla hiilittömän iso, raskas ja hidas merivalvontakone, joka löytäisi sen Naton lentotukialuksen, ja mehän uskotaan, että Tom Cruise ei ammu alas venäläistä hidasta merivalvontakonetta, aivan niin kuin Top Gunin kaverit ei niitä ampuisi alas, niin sekin oli aika epävarmaa.
niin huomattiin, että sen sukellusvene olisi pitänyt oikeasti käyttää sitä hillittömän pitkän kantaman merimaalioista hiipimällä niin lähelle, että se olisi itse havainnut sen lentotukialusosaston ja sitten ampunut. Eli progressis niille. Ja sitten saali on vielä hidas. Koska se rakenteellisesti oli tehty vielä tänne, että siinä oli mahdollisimman paljon tätä tavaraa, niin sitten se otettiin takaisin siinä, että sitten se olikin vähän hiassa, että risteily olisi sukellus. Sekin meni vähän käteen se malli. Ja risteilyohjuksethan on sinänsä ihan vanha ase, mutta niitä tuli sitten 80-luvun lopulla käyttöön, koska amerikkalaisilla venäläisillä niitä pystyttiin ampiin torpedoputkista. Tomahawk on kaikkein kuuluisin, mutta venäläisillä oli oma. Ja mä puhuin bastioneista, niin kaiken takana oli se, että venäläiset rupes saamaan semmosia ohjussukellusvenejä, joista pystyttiin ampua Amerikkaan niin kuin kotimaasta. Eli periaatteessa pystyt Murmanskin edustalta ampumaan. Ja minä rupesin sitten miettimään, että eihän meidän nyt helvetti vielä tarvitse mennä tuon sosuusverkon läpi tapettavaksi. Vaan mennään ennemmin tuonne arktiselle alueelle. Opetellaan pokkana niin kuin liikkumaan napajään alla. Piilotetaan veneet sinne ja sitten toimitaan. Ja amerikkalaiset tulee ongelma. Kun me ei osata mennä napajään alla, niin luovutaanko me ohjussukellusveneen seuraamisesta tuhoamisesta? Vai hyökätäänkö pakkana Norjan merelle ja tapetaan ne kaikki? No venäläiset tietysti tiesivät, että ne amerikkalaiset tekee näin. Niin ne piilottaa ne veneet sinne. Napajään alle odottaa ylihyökkäyskäskyjä. Tai ne viedään taaksepäin arktiselle merelle, mekin Karamerelle, turvaan. Sitten pannaan omat sukellusveneet henkivartioiksi. Ja odotetaan, että antaa amerikkalaisten tulla, kun nyt ne tulee meidän sukellusveneen torjuntaverkon läpi. Ja neuvostoliittolainen tekniikkahan toki voittaa amerikkalaisen ja länsitekniikan menneen tulleen. Ainakin näin mulla on poliittinen upseeri sanonut. Haluatteko te muuten tietää, miten ohjussukellusvene ampuu ydinaseen? Onko tämä teille kaikille tämä tuttua kauraa? Hyvä. No, nyrkkisääntö on kuitenkin se, että sen sukellusveneen pitää tietää, missä se on. Eli rauhan aikana ohjussukellusvene hiipii 200-300 metrin syvyydestä, mutta sota-aikana ei koskaan. Sota-aikana se liikkuu aina periskooppisyvyydessä. Syy, sen täytyy tietää välittömästi, koska ohjukset laukasta. Tämän vuoksi turvallisin paikka on etsiä napajäästä reikä, nousta ylös, tai sitten niin kun mennään napajään läpi ja jäädään siihen pintaan, naamioidaan vene ja jäädään odottamaan käskyjä Moskovasta. Eli aluksi vene tietää, missä se on. Ja se tehdään yleensä radiomajakalla tai satelliitilla, GPS, GLONASSi on olemassa, tai tähdistä. Ja se vie 30 minuuttia, kun te painatte nappia, niin te tiedätte, missä se on. GPS:n tarkka sijainti on 30 sekuntia. 30 minsaa. Sitten, jos merialuutta ei tiedetä, niin se vie tunteja, jos sitä satelliittia ei odotetaan. Ja ennakkoon harjoiteltu mukava pesä napajäässä olisi aika kiva paikka, siksi venäläiset harjoittelee paljon siitä. Ohjuksessa on gyro, jonka käynnistys vie 20 minsaa. Tuo ohjuksen gyro käynnistetään tyypillisesti, kun me lähdetään Severomorskista saman tien, ja se on päällä sen koko partion ajan. Me ei tiedä kauanko aikaa gyroa voi pitää päällä, mutta oletettavasti se on kuitenkin 10 päiviä. Amerikkalaisilla ainakin se on 10 päiviä. Se vene pannaan 23 metrin syvyyteen, ja se on pysähtynyt, tai sitten se on pinnalla. Pintalaukas turvallisempi. Se on vähän kallellaan, koska jos se laukastaan siitä, se ammutaan niin kuin höyryllä ilmaan. Se vie 15 minuuttia sen höyryn kerääminen. Sitten sen jälkeen bang, me ammutaan se ohjusilma, se lähtee sellaisesta kasetista. Ja tämän jälkeen se käynnistyy se raketti. Jos se ei käynnisty, ohjus putoo sukellusveneen päälle ja tuhoaa sukellusveneen. Ja tämän vuoksi jälkeen, kun sitä kaasua, meillä on sitä riittävästi sitä höyryä, niin me voidaan sitä laukoa siitä muutaman minuutin välein. Se tarkkaa määrä ei kukaan tiedä, mutta se oletetaan, että se on kerran yksi minuutissa. Ja se höyrypilven läpi ammuttu sitten ohjus lähtee liikenteeseen. Ja ideana on tosiaan se, että se pyritään olemaan pinnalla tai periskooppisyydessä. Periskooppisyys turvallisempi havainnoinnin kannalta. Napajäässäkin on kiva olla siellä piilossa. Ja laukaisukäskyn tulohan tietysti riippuu, se on vähintään se 15 minsaa. Ja kun katsotaan nykyisiä viestijärjestelmiä, niin meidän perässä liikkuu tavallisesti pitkät antennit. Esimerkiksi lentokoneissa saattaa olla 500 metriä tai kymmenien kilometrien pituisia asemia. Ja sukellusvene sitten pitää perässään sellaista valtavan pitkää niin kuin lankamatoa, jota se kuuntelee.
Mutta nämä voi havaita, koska nämä poijut ja järjestelmät on aina sellaiset, että vihollinen voi havaita. Ja amerikkalaiset käyttää lentokoneita, jos on tämmöinen niin kuin releasemina, että ne pystyy sieltä lähettämään viestejä matkamalla. EFL pystytään ottamaan jopa satojen metrin syvyyteen, mutta sen tiedonsiirtonopeus on 10 bittiä minuutissa, eli kolmen kirjaiminen viesti vei 15 minuuttia. Ja antennit on myös hillittävän kokoisia. Ja nyrkkisääntö on se, että ELF-viesti on ihan hyvä, mutta sieltä tähtee joku viesti, niin kuin 666 tarkoittaa, että nyt laukastaa ohjukset. Tämä on ihan hyvä. Ja vesi vaikuttaa siihen. Kukaan ei koskaan sanonut, kuinka hyvin näillä järjestelmillä ja kuinka syvälle sinne päästään. Mutta nämä ei ole pommin varmia. Mitä lähempänä ollaan, sen vaikeampi se on. Ja kun se helpompaa se on. Mitä kauempana ollaan, sen enemmän tätä pitää olla pinnassa. Eli tarvitaan niitä releasemina lentokoneita. Ja sukellusveneellähän tietysti on mahdollisuus käyttää. Joskus näkee semmoisia tekniikoita, että sukellusveneestä laukastaan poiju. Sitten se poiju nousee pintaan vaikka tunnin kuluttua siitä, kun se on laukastu. Niin silloin sukellusveneellä on tunti aikaa mennä pois tältä alueelta. Toi voi pudottaa sonopoijun pinnasta, joka sitten kertoo syvällä olevan sukellusveneen, että hei, sota on alkanut nousea sinne periskooppisyvyyteen valmiina ampuu ohjuksiin. Nykyinen taktiikka on se, että bastioniin kun mennään. Venäläisillä on saattoalus sukellusvene. Ja taktiikkana on käyttää se, että amerikkalaiset tulee päin naamaa. Ja amerikkalaiset ampuu välittömästi kaksi visua, jolloin venäläiset kääntyy ja joko ohjusvene tai sitten saattoalus kääntyy ja ampuu tämmöisen Squall-torpedoraketin, jolloin amerikkalaiset on pakko katkaista johdot ja alkaa väistää. Se on ohjaamaton se raketti. Tai sitten ammutaan omat raketit ja toivotaan. Tällöin tarvitaan isot lippaat koltteihin, eli torpedoputkien määrät on nykyveneissä nousussa. Sen vuoksi, koska joudutaan kaksintaistelutilanteisiin. Ja voi olla henkivartija sukellusveneitä. Eli torpedo työ muuttuu entistä veemäisemmäksi, koska tulee kovempi kiire. Ja varastos on enemmän. Nykytekniikka, mutta onneksi kylmä sota on päättynyt, niin kuin myös tämä luo.